Mainiota lauantai-alkuiltaa ja tervetuloa mukaan Porin Isomäen areenalle tällä kanavalla. Todellinen thrilleri lauantaihin luvassa STPS, niin kuin tiedetään, eilen Turussa, josta Ässät haki 5-3 vierasvoiton. Ja tänään samat joukkueet kohtaavat täällä Porissa. Ja panokset ovat todellakin niin kovat kuin ne voivat olla. Ennen kaikkea vierasjoukkueet Turun Palloseuralla tilanne on pitkälti tulos- tai uloshenkinen. Tänään ei riitä yksi piste, ei riitä oikein kaksi pistettäkään, menee niin vaikeaksi. Tänään on tultava 3 pistettä, jos TPS aikoo tosissaan kamppailla pudotuspelipaikasta vielä. Sen kertoo sarjataulukko vielä konkreettisesti. Eli sijoilla 10 ja 11 nämä joukkueet, Ässät on 9 pistettä tällä hetkellä TPS:n edellä. Ja se, mikä tuosta täytyy vielä huomioida, on, että porilaisilla on 3 pisteen voittoa enemmän kuin TPS:llä. Ja se, minkä takia se on tärkeää, jos joukkueet päätyvät tasapisteisiin, niin 3 pisteen voitot ensisijaisesti määrittelevät tuon sarjasijoituksen, joten periaatteessa on tuon myötä myöskin TPS vielä 1 pinnan enemmän porilaisia takamatkalla, joten menee tiukille, mutta 11 ottelua on jäljellä vielä näillä molemmilla joukkueilla, ja siellä on tulossa vielä 3. peräkkäinen, tai ei peräkkäinen, mutta 3. kohtaaminen näiden joukkueiden välillä tähän runkosarjan lopulle, kun viimeisillä kierroksilla pelataan vielä kertaalleen näiden joukkueiden välillä, mutta tänään siis vain voitto kelpaa TPS:lle. Illan muut kamppailut tänään jälleen täysi kierros ympäri Suomen, pelataan liigapaikkakunnilla, Veikkauksen pitkä veto. Tuttuun tapaan on tiiviisti mukana, sieltä lisäjännitystä, ei muuta kuin tähän iltaan ottamaan, jos siltä tuntuu. Ennen tämän pelin alkua kuulemme TPS:n Konkari-sentterin Ilari Filppulan lääkkeet siihen, miten tänään homma kääntyy, mutta ensin mennään kotijoukkueen puolelle. Maali putkeen ja hyvää maalia pistevireeseen on äitynyt viime aikoina Mikko Salmio, joten otetaan laita hyökkääjä jutulle ennen peliä. Vielä kerran tervetuloa mukaan Poriin. Mitä maali tykki? Hyvä, kiitos. Mitä huippuselostaja? Siihen ei ota kantaa, mutta hei, aika tuima ja hieno esitys teillä eilen. Teidän pelisuunnitelma 50 minuuttia, niin aika hyvin pystytte pitämään TPS:n maalipaikoilta pois ja oma kamppailu pelaaminen, niin onko tänään samanlaisia lääkkeitä? Totta kai, ehdottomasti. Eilen iso voitto meiltä niin kuin sanoit, 50 minuuttia erinomaista pelaamista ja selkeä TPS nosti vähän tasoa ja pääsi peliin mukaan ja pystyi sille taistelemaan voitto siitä ja arvokkaat pisteet. Onko semmoinen myöskin tunne ja semmoinen henkinen puoli, että tiedätte, että TPS on aika tukalassa paikassa, niin pystyykö sitä jollain lailla tuolla pelin sisällä myös hyödyntämään? No ei oikeastaan, että on me pelattu viime aikoina niin kuin joukkueita vastaan, ketkä taistelee niin kuin elämästä ja kuolemasta, että en mä usko, että se nyt niin kuin mitenkään tekee poikkeusta siihen, että meidän normaali valmistautumiseen tai muuhun, että totta kai keskitytään siihen omaan suoritukseen, yritetään saada ylällä olevia kiinni ja tavallaan ottaa pisteitä, että päästäisiin niin kuin hyvään asetelmaan itse. Ja nämä on isoja pelejä, hienoja pelejä, hienot on panosta. Jos miettii viime kautta esimerkiksi, niin suurin osa kaudesta oli sitä, että pelailtiin vaan. Että nyt on niin kuin ihan mahtava nauttia tästä tilanteesta, että meillä on hyviä panoksia peleissä ja mahtava loppu runkosarja edessä. Niin, kerro vähän myöskin tosiaan itse, maaliputkea tosiaan pukkaa, niin kerro vähän, että minkälainen meininki noin henkilökohtaisesti on. Ja tietenkin terveenäkin saa ainakin sekin yksi todella iso asia siellä. No se on totta kai itsellä niin kuin rikkonaisia vuosia tässä on ollut enemmän vähemmän viime aikoina. Ja se on totta kai iso arvo, mikä on. Ja tänä vuonna niin totta kai nauttinut pelaamista tosi paljon, ihan mahtavia joukkuekavereita. Ja koko homma huoltajia ja fysiotiimien ja valmennusten myöten on niin kuin semmoista hyvää meininkiä tuohon. Ei siinä mitään. Siis yrittää nauttia vaan pelaamisesta ja totta kai nyt kun on tullut onnistumisen viime aikoina ja sehän on ihan mahtavaa. Ei sitä kiistää voi ja totta kai niitä lähdetään jahtamaan lisää. Niin kuin tuossa vähän sivusit, niin teillä jo pidemmän pätkää, niin hyviä esityksiä. Tulostenkin valossa sellainen vähän pidemmällä otannalla, niin kauden paras jakso. Vaikka teillä on vähän miehiä tippunutkin välillä tuosta Tyler Spink viimeisimpänä, niin tuntuuko, että se peli sapluuna, se on nyt niin selkeä ytimessä, että te pystytte joka ilta meneen tosi hyvällä uskolla tuonne jäälle? Joo, mä uskon, että semmoista peruslainalaisuudet meidän pelaamissa on niin kuin OK-tasolla totta kai sitten niin kuin ne pelaajat, ketkä on saanut vähän isompaa roolia ja ruutua, niin ne on ottanut haasteen hienosti vastaan. Tullut rintarottingilla sisään eikä ruvennut pyytelemään anteeksi mitään. Et se on niin kuin, totta kai tällä kapteenista ennenkin hienoa huomata, että meidän niin kuin ydinporukka niin on pystynyt nostamaan kaikki tasoa ja sitä kautta niin ne loukkaantumiset ei ole vaikuttanut meidän pelaamiseen niin paljon. Näin kertoili aina hyvän tuulinen Mikko Salmio ja tästä porilaisten ennakkonostoja.
tärkeimpään, tähän mennessä tärkeimpään mahdolliseen aikaan on Ässät löytänyt kauden parhaan tuloskuntonsa. 8 viime pelistä 6 voittoa, mikä tekee porilaisista liigan kolmanneksi kuumimman joukkueen näiden 8 edellisen pelin otannalla. Ja tällä viikolla 2 täyttä 3 pisteen pottia näistä isoista peleistä. Jos on Mikko Salmio iskussa, niin on myöskin Tyson Spink. Kanadalainen on 3 pelin maaliputkessa ja 10 edelliseen otteluun 9 pistettä Tyson Spinkillä, joka pelaa ilman kaksoisveljää myös tänään. Ja porilaisilla oli kotiesitysten kanssa pitkään tuskaa tällä kaudella ja välillä tuli aikamoisia uni-uni-pelejä, mutta parannusta on tullut tälläkin osastolla. 7 edellistä kotiottelua ja niistä on tullut mukavasti 13 sarjapistettä. Otetaan tuota Ässien kokoonpanoa. Maalivahti vaihtuu. Daniil Tarasov oli eilen torjuntavuorossa ja Sami Aittokallio torjuu tänään viikon toisen ottelunsa. Torjui kotivoiton Saipasta keskiviikkona. Ykkösketju jatkaa eilisen tapaan. Tyson Spink, Hirvonen, Killinen ja puolustuksessa Niemeläinen, Stenqvist. Kakkosketju ei muutoksia sielläkään. Tiivola keskellä, Kivenmäki, Niko Kivelä laidoilla. Peltomäki ja Taimi puolustaja parina. Kolmosessa Jouka Juhola, Mikko Salmio laidoilla, keskellä niin ikään. Pari viime peliin hyvät tehot nakuttanut Aleksi Rekonen, puolustuksessa Marttinen ja Vainio. Ja nelosketju, erinomaisen ottelun eilen pelannut Atte Mäkinen, Miro Mäkinen, Topias Haapanen. Ja seitsemäntenä puolustajana Saku Salmela tulee tänään Teemu Vuorisalona paikalle. Siinä on ainoa pieni muutos Ässien kentällisiin tänään. Nostetaan esiin Peter Tiivola, joukkueen kokeneempaa kaartia. Tiivola voi sanoa, että pienessä hiljaisuudessa suurten otsikoiden takana on hyvään kauteen kuitenkin vertynyt, vaikka välillä oli vähän pidempää hiljaistakin jaksoa pisteiden osalta, mutta sivuaa jo tällä hetkellä oman uransa pisteennätystä. Eilen jälleen pari syöttöpinnaa ja tämän viikon 2 isossa ottelussa 3 syöttöpistettä keskusyökkääjä Peter Tiivolalla, joka on Ässien tärkeitä johtavia pelaajia. Ja tästä tänään tosiaan jatkaa tuossa Otto Kivenmäen ja Niko Kivelän keskusyökkääjänä. Näillä eväillä lähtevät patapaidat viikon 3. otteluunsa hakemaan 3. voittoa. Seuraavaksi hypätään Turun palloseuran puolelle. Selkäseinää vasten on palloseura tänään. Mitä siihen sanoo kokenut ykkössentteri Ilari Filppula? Ilari Filppula, se on aika tulos tai ulos meininki tänään. Mitä sanot, mitä eniten pitää eilisestä petrata, koska 3 pistettä te ehdottomasti tänään tarvitsette? No oikeastaan sitä tavallaan sitä taistelua ja sellaista sen kaksinkamppailun voittumista. Et se jäi meillä 2 ensimmäisessä erässä piippuun ja viimeisessä erässä sitten tavallaan päästiin siihen, mitä halutaankin. Ja päästiin tavallaan dominoimaan sitä erää. Se ei ihan riittänyt, mutta jos me samalla pystytään pelaamaan 3 erää, niin ihan varmasti saadaan pisteet. Hyökkäyspelaaminen, Ässät sai sen 50 minuuttia eilen aikatukkoon teiltä. Miten te petraatte sitä tänään? No yksinkertaistamalla ja kääntämällä peliä nopeammin, ettei Ässät pääse siihen trappiin. Ja sitä vastaan on tietysti aika vaikea hyökätä. Samaan aikaan sit kiekot pitää mennä syvälle ja sitä kautta sieltä päästään enemmän testaamaan Ässien pakkeja. Entä henkinen puoli? Eilinen oli kotiyleisö edessä varmasti raskas paikka. Miten se on pumpattu uuteen nousuun tänään? No eihän tässä auta muu kuin pumpata uuteen uskoon. Niin kuin sanoit, tämä on ihan äärimmäisen tärkeä peli meille, että ei meidän tarvitse mitään motivaatiota lähteä etsimään. Jatketaan siitä, mihin jäätiin. ‎38-vuotias Etelä-Vantaan urheilijoiden kasvatti. Pelaa tänään uransa 600. SM-liiga-ottelun, joten komea tasaluku tulee sentterille täyteen. Suomen mestari Tepsin keväältä 2010, kun silloin oli Suikkasen baari muodissa. Mutta se ei auta enää tänään. Tänään on 3 pistettä. Raavittava keinolla millä hyvänsä, mutta hyvään tahtiin on Filppula vertynyt joskin. 5 viimeistä peliä, 0+1, mutta 14 viime pelin otannalla tuollaista piste per pelitahtia on Ilari Filppula nakuttanut ja on jo lähes tuossa viime kauden pistesaldossa. Ja tänään vaaditaan lisää, se on päivänselvä asia. Mennään Tepsin ennakkonostoihin. Eilen tuli jälleen takkiin kotiyleisön edessä. Se on ollut murheen kryyni. Vieraissa on ollut parempaa. TPS on voittanut tasan 1/2 tämän kauden vierasotteluistaan, mikä on varsin hyvä saldo, 1,50 piste keskiarvo.
19-vuotias Juuso Pärssinen yritti yksin nostaa TPS:n reppuselkään eilen pelin loppuhetkillä. Teki kaksi komeaa yksilösuoritusmaalia. Tänään on tultava myöskin tulitukea niiltä pelaajilta, jotka tulosyksikön viittaa kantavat. Lauri Korpikoski loukkaantui, hän ei ole tänään kokoonpanossa, mutta Lauri Pajuniemi ja Ilari Filppula etunenässä, Markus Nurmi, Petteri Virtanen ja niin edelleen, Topi Nättinen, on tultava tehoja. Täällä Porissa TPS ei ole kahteen vuoteen jäänyt ilman pisteitä, joten pientä hyvää muistoa voi ammentaa noista edellisistä Porin reissuista. Kahdesta viime Porin vierailusta täysi pistepotti TPS:llä. Kokoonpano. Tepsin maalilla jatkaa tänäänkin ruotsalainen 23-vuotias Erik Jelgren ja Julius Pohjanoksa varalla. Ykkösketju, kun Korpikoski on loukkaantuneena sivussa, Lauri Pajuniemi nousee tähän Nurmen ja Filppulan rinnalle. Sund ja Larsson jatkavat pakkiparina. Kakkosketju ennallaan, Arne Intonen, Petteri Virtanen, Teemu Väyrynen. Ja sitten, voiko sanoa, uhka tai mahdollisuus, pakkipari Jani Forsström ja Jens Olsson seurataan mielenkiinnolla tänään. Kuru, Pärssinen ja Topi Nättinen nousee kokoonpanoon tähän kolmosketjuun. Emil Viro ja Joe Piskula puolustavat. Ja nelosketju eilen toisessa, tämän kauden toisessa liigaottelussa on maalin tehnyt Olli Valtola. Jatkaa Elias Karvosen ja Oskari Lehtisen seurana ja Aleksi Salonen seiska pakkina. Otetaan vielä pelaaja vertailuun. Tänä iltana seurataan muun muassa kahta ruotsalaista puolustajaa. Liikkuvia ja kiekollisia molemmat. Ja tämän kauden tehot ovat molemmilla hyvät ja myöskin ylivoimalla tulee paljon vastuuta. On tullut mukavasti myös tehopisteitä niin Jakob Stenqvistille kuin Henrik Larssonillekin. Ruotsalaispakit ylivoimalla elintärkeässä roolissa, mutta muutenkin kokonaisvaltaisessa pelissä ja myös puolustuspään lisäksi hyökkäyspelissä. Joten seurataan ruotsalaisherroja tänään hetken kuluttua. Ainakin Turun palloseuralle toistaiseksi tämän kauden ylivoimaisesti tärkein ottelu käynnistymässä. Sitä se on totta kai myös Ässille, joten ei muuta kuin kotona turvavöitä päälle, kohta mennään. Porin Isomäki-areenalla tunnelma alkaa nousta, kun patapaidat liukuvat jäälle TPS:n siellä isäntiään jo odotellessa. Jo viides keskinäinen kohtaaminen näillä joukkueilla kuluvalla kaudella ja voitot ovat tähän mennessä tasattu. Molemmilla joukkueilla on voittoja tilillä kaksi. Ja kaikki pelit varsinaisella peliajalla. Christian Wiegman, Jari-Pekka Pajula, illan päätuomarit. Ja linjatuomareina Mauri Järvi sekä Samuli Niskanen. Eilen ei kumpikaan joukkue onnistunut ylivoimalla maaleja tekemään. Enemmän tilaisuuksia oli Ässillä. Sami Aittokallio siis tänään Ässien maalilla. Viikon toinen ottelu. Aittokallio torjui varmaotteisesti keskiviikkona kotivoiton Saipasta. Ja eilen Daniil Tarasov torjui täyden pistepotin Turusta. Kummassakin ottelussa Ässien viisikon pelaaminen oli sen verran hyvällä tasolla, että maalivahdeilta ei Amerikan temppuja vaadittu. Ja TPS-maalilla on siis Erik Jelgren kauden 10. ottelu. Ruotsalaisella Tepsin maalilla 92,4 tähän mennessä torjuntaprosentti. Ja Jelgrenin saldo on 4 suoraa voittoa, 4 suoraa tappiota ja 1 tappio voittomaalikilpailun jälkeen, kun hän tuli kesken kauden TPS-maalille Rasmus Tirrosen loukkaannuttua. Marko Virtasen päävalmentaja aikana TPS:n piste keskiarvo on ollut 1,3 luokkaa. Kun hieman päälle 30 ottelua Virtasen alaisuudessa on TPS edennyt. Ja Lauri Pajuniemi. Tulosta täytyy tänään tulla. 5 edellistä ottelua on Pajuniemi vedellyt kiikareilla. 23 maalia ja 35 tehopistettä kauden kokonaissaldo.
Ari-Pekka Selinin pelisuunnitelma toimi Turussa täydellisesti eilen. S teki nopean avausmaalin ja sen jälkeen kamppailu pelaaminen ja viisikko puolustaminen oli todella vahvaa läpi illan. Ja kuten tuossa ennakkohaastatteluissa läpi käytiin, niin TPS ei oikeastaan 50 minuutin aikana saanut juurikaan maalipaikkoja rakenneltua. Vasta sitten lopulla se pääsi vähän hönkimään niskaan, mutta S:n paineen kesti. Ja valot päälle Isomäessä. Ja sitten alkaa kaikki valmista olla. Panokset tiedetään, ne ovat äärimmäisen isot. Ja siitä homma liikkeelle. S:t kiekkoon Markus Niemeläinen, joka oli isossa roolissa eilen blokkailemassa Tepsin laukauksia. Sieltä Pajuniemi. Ensimmäinen laukaus kilpikäden torjunta Aittokalliolta. Kiekko kulmauksessa. Markus Nurmi kamppailee yhdessä Pajuniemen kanssa. Pajuniemi hyvin puikkelehtii esiin. Yrittää vähän siinä kesyttää myöskin pikku tuollaista ilmaveivin tynkää, mutta ei nyt sentään kuitenkaan. Ja näin ottaa Tyson Spink. Kiekon Stenqvist liuttaa TPS päätyyn. Ja tästä tulee pitkä kiekko. Ja ensimmäinen katko 27 sekunnin kohdalla. TPS:n ykkönen aloittaa ihan väkevästi ensimmäisen vaihdon. Painaa tuonne S:n päätyyn ja yksi laukauskin jo tuli nopeaa tahtia. TPS ottaa kakkosketjua sisään. Petteri Virtanen antaa siihen viivalle vielä Jani Forsströmille vähän ohjeita. Aittokallion silmistä katsoen vasemmalta puolelta aloitus. Roni Hirvonen ja Petteri Virtanen aloituksessa. Hirvonen kaapii aloituksen Sille. Niemeläinen siirtää Stenqvistille. Laidalla Forsström pelaa sieltä kulmaukseen ja Stenqvist nappaa kiekon haltuunsa. Killinen laidalla ja sieltä kiekko alueelta pois. Ja näin pääsee S myös vaihtamaan ensimmäisen kerran. Forsström pomppukiekko ja tämän poimii Otto Kivenmäki haltuunsa. Taimi alakerrassa. Intonen antaa painetta. Taustalta tulee Teemu Väyrynen myöskin toisena TPS-pelaajana. Laidalla Forsström ei saa pidettyä pomppivaa kiekkoa alueella, vaan joutuu hakemaan vauhtia omista. Sitten nopeasti Ulssonin avaus keskelle. Intonen TPS:llä vaihto kesken. Intonen heittää päätyyn kiekkoa. Joe Piskula ei saa syvää pelattua. Tiivola heittää lätyn ja puolen vaihdon keskialueella Emil Viro ottaa kiekon haltuunsa. Ja Viro lähtee siitä pelaamaan Topi Nättisen kautta ja TPS heittää päätyyn. Aittokallio irtautuu sinne. Ei saa oikein pelattua kiekkoa turvalliseen paikkaan. Ja näin Tiivola puristuksiin ja kiekko poimii siitä Pärssinen. Viivalle Viro. Viro joutuu ahtaaseen paikkaan, kun Mikko Salmio iskee kylkeen kiinni. Pärssinen pudottaa alakertaan Piskula avausta laidalle. Sieltä Nättisen mailan kautta pääty verkkoihin kiekkoa ja peliä poikki. Topi Nättinen siis tänään palaa TPS:n kokoonpanoon ja siitä ensimmäinen vaihto myös Nättiselle. Kun aloitus keskialueen puolelta S:n puolustus siniseltä. Ja S:t Rekonen, Juhola, Salmio ketjulla ja puolustuksessa Marttinen, Vainio. Aloitus itse asiassa keskialueelle ja tässä nähdään myös sitten liigan kovin syvä kyykky, joka esittää tunnetusti linjatuomari Mauri Järvi. Aleksi Salonen, Toni Sundille. S:n keskialueen puolustus on siinä aika tiiviinä. Laidalle Elias Karvoselle, Tepsillä nelosketju jäällä. Marttinen hakee päädystä kiekon ja vie sinne kulmaukseen. Sitten heittää paikkaan loistavan ja Lehtinen on paikalla. Oskari Lehtinen kiepauttaa TPS johtoon. Viivalta laukoo ensin Valtola ja paluu kiekko. Oskari Lehtinen ja TPS nelosketju avaa maalihanat, kun 1.58 on pelattu. Lehtinen tekee toisen maalinsa TPS paidassa ja näin saavat turkulaiset juuri sen alun, mitä lääkäri on määrännyt. Muutenkin hyvä startti Tepsiltä. Tässä nähdään nelosketju jäällä. Valtola heittää viivalta maalille. Siinä Lehtinen ei mene edes Aittokalliolle asti, kun Lehtinen hienosti ottaa kiekon haltuun. Ja siitä kämmeneltä kääntää Aittokallion vasemman jalan pierestä kiekon sisään. Ja TPS johtaa 1-0. Se on namiskuukkelia turkulaisille, kun oma kasvatti iskee tämän pelin avausmaalin. Se on Oskari Lehtiselle koko liigauran kuudes osuma ja nyt toinen maali TPS paidassa. Ja Olli Valtola. Kaksi peliä tällä kaudella ja nyt kolmanteen ensimmäinen vaihto. Ja Valtolalla jo kaksi tehopistettä. Eilen maali ja nyt syöttöpiste päälle. Keskialueella kiekko. Sieltä pomppii maaliedustalle Forsström. Ottaa kiekko palloseuralle. Laidalta Pajuniemi ja maalin takaa Larsson.
Sitä menee Haapanen hönkimään päälle. Larsson laidan kautta Pajuniemi pudottaa alakertaa Forsströmille takaisin. Ja Forsström pakki pakkia Larssonille. Henrik Larsson, puolustajien pistepörssin kolmonen. Vaikka viime pelit menee ilman pisteitä, yrittää pelata selustaa Pajuniemelle, mutta hyvin katkaisee Killinen tuo syötön. Hirvonen kiekko maalille ja sitä ennen Sjellgren ja Forsström väliin, mutta äsken pääsee Stenqvist lataa, mutta Maila sanoo yhteistyösopimuksensa irti. Ja ruotsalainen joutuu lähtemään vaihtoaitiosta ja menee sinne myöskin istumaan, kun Taimi tulee tilalle. Virtanen ja Forsström maalin takana. Spink, Tyson kaivaa kiekon Sille. Spink pelaa syvään ja sieltä Forsström, hänellä alkaa nyt olla pidempi pätkä päällä. Taimi. Taimi suojaa ja lähtee laitaa pitkin sieltä liikkeelle. Taimi etsii ratkaisua, laukoo lopulta ranteella ohi maalista. Yrittää kimmoketta siihen Hirvoselle tolpille, takatolpille, mutta hyvin seuraa Forsström tilanteen. Ja sitten kaapaisee Sjellgren kiekon haltuunsa. Ja sen jälkeen myös pientä painia tuolla päädyssä, mutta Siltä ihan hyvä maalin jälkeinen, takaiskumaalin jälkeinen vaihto ja se saa pientä pelinä painopisteen vaihdosta tuonne TPS:n puolustusalueelle. Tommi Taimi ollut melkoinen syöttökone viime kierroksilla, 7 viime peliin 9 syöttöpistettä S-puolustajalla. Sjellgren katkoo tämän ja ruotsalaisvahdin oikealta puolelta oman pään aloitus. Virtanen vastaa Tiivola. Tiivola ottaa aloitusvoiton, Kivenmäki pääsee liikkeelle. Sieltä lähtee Taimi myös liikkeelle pakipaikalta, mutta jarruttaa ja ottaa oman paikan takaisin. Ja sitten kokeilee Peltomäki sivulta. Niklas Peltomäki, joka teki tämän viikon aiemmassa kotiottelussa komean maalin. On ihan aktiivinen tuosta viivamiehen paikalta myös nousemaan ja hakemaan vetopaikkoja. Ja Peltomäellä on myöskin parhaimmillaan erittäin kova laukaus. Kun se mälli sieltä kunnolla irtoaa. Virtanen ja Tiivola uudelleen aloitus. Sien hyökkäyspäässä ollaan. Ja Virtanen kokenut sentteri ja tasainen aloitus. Ja tämä Virtanen ottaa niin, että Olsson pääsee pelaamaan Intoselle laidalle. Intonen Kivenmäki tulee samalle kaistalle. Kiekko S-alueelle, Niko Kivelä toiselle puolelle. Taimi, häneen iskee kiinni Väyrynen, mutta hyvin on Tiivola tukena. Ja tämän jälkeen liikuttaa Rekonen eteenpäin. Kivenmäki. Kivenmäki pääsee siitä keskelle, ottaa mukaan Kivelän ja Kivelän laukaus, erinomainen Sjellgrenin jalkatorjunta. Tiivola, Tiivola pelaa Vainiolle, Vainion laukaus ja Sjellgren menee ohi maalista tämä. Ja sen jälkeen tulee Rekonen kiekkoon, Tiivola kulmaukseen, sinne Rekonen pelaa Virtanen maalin takana kiekossa. Virtanen hyvin kiepauttaa sinne painottomalle puolelle ja tänne pääsee liikkeelle TPS-puolustaja Viron johdolla. Siltä nyt kuitenkin pari väkevää vaihtoa ja painopiste TPS päähän. Vainio heti pistää kiekkoa liikkeelle. Rekonen kirmaa hyökkäysalueelle sisään. Tulee keskelle, mutta keskusta on tukossa. TPS:n vastaisku, Juuso Pärssinen, Nättinen on mukana, Pärssinen kääntää. Mutta Vainio pääsee sulkemaan ennen kuin kiekko tulee takatukka Nättiselle sinne taustalle. Spink korjaa Juhola, keskialueelle siirtoa. Salonen puristaa kiekon laitaa vasten. Ja sieltä kaavitaan nyt Urakalla. Sien vaihtoehtion edustalta kiekkoa esille. Siellä on perinteinen ruuhka vihellys kohta tuloillaan, kun ei siellä nyt oikein kukaan näytä enää tilannetta edistävän. Ja Salonenkin vain lähinnä halailee joukkuekaveri Nättistä. Ja näin vihelletään peli poikki. Vitonen täynnä. Tässä hyvä paikka Pärssinen Nättinen kaksikolla. Ja siitä yrittää taitavasti Pärssinen selän takaa kääntää. Mutta Olli Vainio puolustaa hyvin. Juuso Pärssinen eilen siis 2 maalia teki pelin loppuhetkillä ja piti sitä TPS:n toivon liekkiä elossa vielä viimeisillä minuuteilla ilman maalivahtiakin, mutta S:t kuitenkin homman naulasi lopulta tyhjiin. Piskula ja sitten Riisto tulee maalin takana Mäkiseltä. Sien nelosketju oli siis erinomainen eilen, oli sitä jo keskiviikkona Saipaa vastaan. Nättisen kaksoisveljekset ja Topias Haapanen, Pirkkalan pingviini, on kolmantena lenkkinä tässä ketjussa. Haapanen pelaa sieltä nimenomaan maaliedustalle, jonne nousemassa Atte Mäkinen. TPS puolustanut toistaiseksi maaliedustaa hyvin tässä alkuminuuteilla, mutta nyt on kyllä kova patapaine päällä. Lasin kautta purkua, Saku Salmela lähtee kirmaamaan kiekon perään. Perässä tulee Tepsiltä Valtola. Sien avaus, se osuu miehiin tuossa keskialueella ja Salonen heittää S päätyyn. Salmela, tämän viikon aiemmat ottelut Salmela seurasi poppariosastolla tänään Vuorisalon paikalle.
Ja tuttuun tyyliin S pelaa seitsemällä puolustajalla, kuten tekee myös TPS. Filppula, Pajuniemi tulee keskeltä, virittää laukaukseen. Hyvin torjuu Aitto Kallion kulmaukseen. Pajuniemi uudelleen hyvällä tempolla on tämä ottelu kyllä aloitettu. Mukavasti tässä laidatkin notkuvat Porin lauantai-illassa. Ja taistelua riittää molemmin puolin, kuten pitääkin. Niskanen viheltää paitsiota tästä. Ja samantien myöskin mainoskatko 6-11 pelattu. Ja TPS johtaa 1-0. Marko Virtanen piiskaa omiaan liigan mainoskatkon aikana. Virtanen on onnistunut TPS kurssi kääntämään. Vuodenvaihteen Spengler Cupista on paljon puhuttu TPS pelaajien ja valmennuksenkin suulla, että siellä joukkue hitsautui hienosti yhteen ja sen jälkeen se ihan välittömästi se nousu alkanut, mutta pienellä viiveellä. Ja Tepsi hinasi itsensä jo tuota pitkältä takaa matkalta ihan pudotuspeliviivan tuntumaan, mutta siinä tullaan sitten siihen kylmään matematiikkaan ja kylmään faktaan, että vaikka pitkän pätkän reilut 10 ottelua pelaa hyvin ja nakuttaa pisteitä hyvää tahtia, niin se ei vaan vielä riitä, kun juuri kun on päässyt siihen pudotuspeliviivan tuntumaan, niin sitten kun tulee pari kolme pisteetöntä ottelua, niin nopeasti se ero venähtää uudelleen ja se takamatka on uudelleen edessä. Nurmi. Pajuniemi kiekon perään. Niemeläinen puolustaa. Päätyy Stenqvist. Nurmi tulee perässä. Kivenmäki laidalla. Siellä käy Larsson tukemassa tilannetta. Stenqvist siirtää Niko Kivelälle. Kivelällä vasta kauden 8. liigaottelu tänään. Siitä Filppula. Nyt Filppula vähän jäätyy ja ottaa sitten rangaistuksen perään. Vähän ikävän näköinen tilanne ja kampituksesta Filppulalle 2 minuuttia. Nyt ei mene ihan putkeen. 600 liigaottelua tänään pelaavalla sentterillä tämä tilanne. Siinä on ehkä vähän huonoa tuuriakin tuossa mukana, mutta ensin hän hieman jäätyy siinä ja sen jälkeen nousee tähän tapaan käsi, kun Niko Kivelä luistelee ja Filppula mailaan tiellä kampituksesta 2 minuuttia ja Ässien ylivoima. Eilen Ässillä vajaa 9 minuuttia ylivoima-aikaa. Turussa ei osumia. Stenqvist, Taimi ja siitä kuvio päälle, Taimen laukaus. Killinen, Tyson Spink, Hirvonen ja pakkeina siis Taimi ja Stenqvist. S3 hyökkääjällä 2 puolustajalla tätä ylivoimaa pelaa, kun Stenqvist, Taimi ja siitä Stenqvistille. Stenqvist, Tyson Spink, Stenqvist, Spink laukoo. Suoraan liikkuu vasemmalle puolelle maalia omasta asemastaan katsottuna Erik Kjellgren ja pystyy ilman vaikeuksia torjumaan tämän Spinkin one-timerin. Kun siinä ei maskiakaan tiellä ole, hyvin on Kjellgren mukana. Ässät vaihtaa nopeasti ylivoima viisikkoa. Ja nyt tulee 4 hyökkääjän ja 1 puolustajan koostumus. Rekonen, Tiivola, Salmio, Kivenmäki, Vainio. Ja TPS:ltä Elias Karvonen aloituksessa ja sen myöskin Karvonen voittaa Tepsille. Piskuula. Purku ja kiekko tulee keskialueen puolelle. Ja kun sieltä yrittää ässät jatkaa tilannetta, niin paitsio vihelletään. Ja vihelletään myös sillä tavalla tahallinen paitsio, että aloitus viedään ässien puolustusalueelle. Piskuula, Karvonen, Nurmi ja Salonen Tepsin alivoimakvartettina. 1.29 jäljellä Filppula jäähyä. Ja näin ovat uudelleen Karvonen ja Tiivola aloituksessa. Rekonen pelaa Vainiolle maalin taakse. Olli Vainio on ollut loistava haku Ässiltä kesken kauden pakistoon. Ja myös tuonut tulivoimaa tähän ylivoimapeliin. Salmio. Salmio siis 4 pelipiste putkessa. Kivenmäki, siinä on paikka, mutta Salonen taitaa torjua. Salmio vääntää kulmauksessa, Tiivola takaisin Salmiolle kiekko, Rekonen tulee tuon keskelle, paikalle josta teki keskiviikkona hienon ylivoimamaalin Saipaa vastaan. TPS on varmasti nauhoja katsellut ja sieltä purkua toiseen päähän ja molemmat joukkueet vaihtavat erikoistilanne pelaajia.
Vainio maali takana ja sitten tapahtuu siellä Taimi ja estämisestä ihan oikein rangaistus tulee. Kun Taimi ja Lehtinen, mutta Taimi siinä pysäyttää kiekottoman miehen ja estämisestä S-puolustajalle 2 minuuttia. Tasan 8 minuuttia pelattu ja se Ässien ylivoima päättyy siihen paikkaan. Oskari Lehtinen ollut muutamassa vaihdossa tässä avauserän aikana jo paljon esillä ja TPS kannalta plusmerkkisesti. Ensin maali ja nyt hän hankkii Ässille rangaistuksen. Itse asiassa Kuru siinä tietenkin tilanteessa Tepsiltä ja nyt 4-4 vastaan mennään 40 sekunnin verran. Salmela, Hirvonen, hyvää painetta Pärsiseltä, Salmela joutuu ottamaan kierrosta kun Väyrynen nakuttaa perään Peltomäeltä Hirvoselle, hyvää painetta hyökkäysalueella TPS, ennen kaikkea Väyrynen ja Pärsinen antavat tässä. Ja sen jälkeen liikkeelle Henrik Larsson omista. 4 pelaajan rintama Ässiltä puolustus sinisellä. Ja siitä joutuu Larsson vähän kääntyilemään laidalle. Ja näin ajautuvat joukkueen kaverit paitsion puolelle. Larssonilla 31 tehopistettä. Ja on myös koko liigan syöttötilaston top 10. 28 syöttöpisteellä. 6 edellistä ottelua kuitenkin Larssonilla kiikareilla. Ja tästä miehiä vaihtoon TPS:ltä tulee 4 pelaajan ryhmä tähän vielä 17 sekuntia tuota Filppulan jäähyä vielä kellossa. Kun Karvonen, Kuru, Viro ja Piskuilla jäälle ja Tiivola nostaa S-hyökkäystä. Puolustaja Vainio nousee kulmaukseen. Viro sitoo hänet laitaan. Näin menevät viimeiset sekunnit ja Filppula vapautuu boksista. Reilu minuutti jää tähän TPS:lle ylivoima-aikaa, mutta nyt sitä kulutetaan siellä kulmassa. Eikä kiekkoa meinata millään esille saada. Nyt TPS kaivaa ja Karvonen lähtee nostamaan. Kuru lähtee taustalla vaihtoon ja Pajuniemi hyppää tilalle. Larsson tulee nopeasti takaisin jäälle. Ja Tepsi ylivoimaa lähtee virittelemään. Pajuniemi 12 ylivoimamaalia nakuttanut Pajuniemi. Larssonille jättö. Alueelle sisään Filppula on seisovin jaloin tilanteessa, eikä ennätä paikalle. Peltomäki hyvin tulee katkomaan maalin taakse Nurmi. Ja siitä Nurmi saa riiston aikaiseksi ja TPS pakkopeli tästä päälle. Pajuniemi, Nurmi, viivaan Larssonille. Filppula leipoo, poikittain syöttöä hakee, mutta tämän hyvin lukee S pois. Ja eilen hän jo... Nyt nousee Pajuniemi hienosti loistavalle paikalle, vielä paluukiekko. Olipa hyvä nousu, nälkäinen nousu Lauri Pajuniemeltä. Aito Kallio torjuu hienosti ja Ässät saa siivottua maalin edustalta. Larsson, Pärsinen, Nurmi vierellä. Pärsinen haastaa itse, kiertää maalia. Marttinen myöskin mukana, sitten Nättiselle paikkaa. Ässät saa peitettyä laukauksen ja Tiivola kääntää pelin nopeasti. Taimi tulee mukaan, Tiivola haastaa itse. Tiivola hyvin tilanteen hallitsee ja pitää kiekon hallussaan. Tavoittelee Kivenmäkeä sitten takatolpilta. TPS puolustaa Kurun johdolla Kivenmäen pois. Ja kiekkoa heitetään tämän jälkeen päätyyn. Niemeläinen vähän horjuu, mutta saa tilanteen hallittua. Ja 10,5 minuuttia pelattu, kun tästä vihelletään sitten peliä poikki. Jani Forsström. Vaihto aitioon ja TPS hyökkäyspään aloitukseen. Nelosketju tulee sisään. Valtola, Karvonen, Lehtinen ja Sund sekä Salonen puolustuksessa. Hirvonen, S-aloittaja. Hirvonen ottanut hyvin aloituksia tähän alkuun. Stenqvistille kiekko. Hirvonen ykkösellä siirtää kiekon Niemeläiselle. Kivenmäki. Painetta tulee Karvoselta. Kivenmäki tulee alueelle. Valtola. Sen jälkeen Valtola jää pintaan kiekko Saloselle. Lehtinen laidalla. Stenqvist. Kivelä. Stenqvist. Kivelä. Yrittää puolen vaihtoa. Väyrynen hanskoineen tiellä. Supaiseen päätyy kiekkoa TPS vaihtamaan. Hyvin tulee Valtola. Päätyy vielä nelosketjusta. Liruttaa kiekko sieltä Sundille.
Sun päätyyn Virtanen. Väyrynen maalin kulmalla. Hirvonen pääsee tähän Väyrysen etupuolelta kiekkoon, kun taustalla vielä nähistelua hetken aikaa Virtasen ja Spinkin välillä. Salonen. Ei tulla kiire, kun Killinen painaa sieltä kovalla kaasulla kiinni. Virtanen puolustaa omissa. Spink vastassa Salonen. Kovaa kaksi kamppailua tässä kyllä nähdään. Ja TPS on selvästi, niin kuin pitääkin, myös tuota kaksinkamppailutasoa pyrkinyt nostamaan, koska se jäi eilen siinä jälkeen. Tuon ensimmäisen 50 minuutin ajan aika selvästi. Peltomäki. Virtanen pääsee hyökkäysalueella kiekkoon maaliedustalle. Tavoittelee sieltä Intosta. Jäässä nostaa keskialueelle siirtokiekkoa. Tepsi pistää jälleen uutta höyryä päälle. Virtanen edelleen jäällä. Hidastaa peliä, odottaa. Laukaus. Pysähtyy tuohon sumaan. Sinne myöskin Forsström nousi maalin edustalle. Majuniemi ja Intonen. Paljon on saanut TPS hyökkäysalueella riistoja tässä avauserässä. Forsström. Se kieli siitä, että työhaalarit ovat päällä. Viivaa ei saa pidettyä Ulssonen. Sen verran on pomppiva kiekko. Ja Ulsson pelaa keskialueelle. Filppula. Pajuniemi pääsee vielä kiekkoon, mutta häneen kiinni Miro Mäkinen. Pajuniemeltä hyvä suoritus. Filppula jättää takamiehelle. Nurmi nousee. Ja nyt katkeaa tai lähtee Vainiolta mailla käsistä. Filppula. Hyvä syöttö jälleen Filppulalta. Viivalta tulittaa Piskula. Ja maali edustalla pyörii Pajuniemi. Ja sitten nähdään myöskin pientä nyrkihippaa, kun Jyri Marttinen ja Markus Nurmi ovat toisissaan kiinni vielä ystävyyspäivän jälkitunnelmissa. Siltä tämä nyt ainakin näyttää loppujen lopuksi. Ensin oli kiihkeämpää, mutta sitten vähän rauhoittuu. Mutta vielä meinataan tuupita ja Nurmi näyttää, Marttinen näyttää, että taisto on tuimaa. Räpätystä tulee puolin ja toisin, mutta tästä kuitenkin lopulta tilanne rauhoittuu. Edelleen siellä vähän haetaan kavereita. Hyvää lämpöä tässä on. Ja myöskin yleisö alkaa lämmetä, ainakin tuo seisoma katsomo. Liigamainoskatko. Siellä Markus Nurmella on asiaa, vaikka tässä on käynyt jo jäätytötkin mainoskatkon aikana jäällä kolaamassa lumia pois, niin edelleen jatkuu suunsoitto. Markus Nurmella on ainakin paljon asiaa ja siinä on nyt Niko Kivelä muun muassa juttukaverina. Joten kyllähän mielenkiintoista on seurata, minkälaisia lämpöaaltoja lauantai-illassa vielä nähdään. Filppulalta pari hyvää tarjoilua tuon edellisen hyökkäysalueen hyökkäyspelaamisen aikana. Ja siitä kun Nurmi ajoi maalille, niin tuosta alkoi tuo pikku välien selvittely. Nurmi, hänellä on ainakin selvästi virtaa, mutta varmasti löytyy kavereita myös patapainoista. Kivelä tulee alueelle, taustalla edelleen Nurmi. Ja sitten tapahtuu jo kulmauksessa, nimittäin tuolla Ässien-maalin kulmauksessa olivat Niemeläinen ja Nurmi vielä pitkään kiinni toisissaan, kun taklaillaan jo toisessa päässä. Ja sitten Filppula liikkeelle, leipuri kiihdyttää alueelle, mutta Salmela iskee kylkeen kiinni. Filppula, Viro, ja nyt Nurmi on siellä kyllä todellinen sähikäinen. Niemeläinen ja Nurmi, heillä riittää lämpöä tänään. Seurataan erityistarkkuudella. Nyt Nurmi lähtee vaihtoaitioon, mutta onpa sähköä tällä hetkellä. Pata porisee Isomäessä. Uudet pelaajat molemmilta joukkueilta jäälle. Yleisö viheltää, tunnelmaa löytyy. TPS johtaa 1-0 tällä hetkellä. Lenni Killinen. Killinen pudottaa alas. Siellä on yksi maila. Hyvä, ettei siihen kompuroi. Peltomäki. Taimi avaa eteenpäin. Hirvonen. Juuri ja juuri välttää Spink. Paitsi on Spink kulmauksessa. Kulmaus toiselle puolelle. Nättinen ensimmäisenä. Spink. Kiekko pomppii sieltä pelaajien yli ja ohi. Larsson. Heittää niin, että Pärssinen jatkaa hanskoilla kiekon alueelta pois. Ja reilu 6 minuuttia avauserää pelaamatta. Taimi, pomppusyöttö Hirvosen jalkojen kautta Peltomäelle, joka avaa Hirvoselle. Spink jatkaa TPS, päätyy kiekkoa. Maalin takana Larsson, sinne painaa Hirvonen perään. Spink, Sund sitoo Spinkin, laitaa vasten. Siinä on tunnelma tiivis, kun katsojat ovat heti tuossa pleksin takana. Kiekko pomppii Pärssiselle, joka siirtää laidan kautta keskialueen puolelle. Ja Markus Niemeläinen nyt kiekossa. Niemeläiseltä eilen useita arvokkaita blokkeja S-pakistosta. Kun kiekko päätyy, Salonen perässä tulee Jouka Juhola. Ja Juhola painaa porilaista hurmosta lisää kattilaan.
Kovaa vääntöä Karvonen, Salonen ja Sundjoon siellä kolmantena Tepsi-pelaajana. Salmio. Salmio viihtyy myöskin, kun lämpö nousee. Karvonen kaivaa kiekon esiin ja siirtää hyvin keskelle Sundille. Sund Valtolalla ja Valtola. Stop-merkki tulee eteen. Ja se on Jakob Stenqvist, S-puolustaja. Spink. Niemeläinen päädystä rummuttaa kiekkoa TPS-alueelle. Sinne Rekonen perään. Salmio taklaa seuraavaksi. Siinä siirtää Sund laidalle. Rekonen rystyltä maalin taakse. Kiekko on ensimmäisenä Ässiltä Atte Mäkinen. Mäkistä seuraa TPS-tä Salonen. Salmio maalin taakse. Rekonen. Nyt on Karvonen suojaa siinä maalia. Yrittää pitkällä mailalla Kurkkia. S painostaa, mutta pääseekö se maalipaikoille, että maalin takaa nyt pyörättää siihen. Mutta TPS siivoaa maalin edustalta ja Stenqvist potkii hakemaan omalta alueelta. Pelaa vierelle Marttiselle. Konkari puolustaja nostaa jalalla keskialueen yli ja painaa kiinni Forströmiin. Kylki kylkeä vasten. Forström taklaa Marttisen laitaan. Marttinen taistelee, pudottaa viivaa. Laukaus menee ohi maalista. Ja täältä pääsee Väyrynen kiekkoon. Ja Väyrynen sutaisee keskialueen puolelle. Ja nyt kyllä intensiteettiä riittää. Painio vastaan tulee Väyrynen. Kiekko Marttiselle. Siirto lipuu, mutta tuolla on tuollainen kasa laidalla, lumikasa, joka pysäyttää, ei tule pitkää kiekkoa. Ja näin pääsee kiekkoon Miro Mäkinen. Painio, laukaus menee ohi maalista. Salmela. Salmela pelaa päätyyn ja on loistava tunnelma. Yleisö selvästi tykkää ja on ihme, jos ei tykkää. Varmasti tykkää kuin puurosta tällä hetkellä, kun sieltä nousee Kivelä päätyyn. Kivelä edelleen. Olson välissä, Kivenmäki. Viivata lähtee Salmela myös liikkumaan, mutta Kivenmäki pitää edelleen hallussa. Etsii väylää, laukaus tulee. Hyvin Selgren torjuu, vaikka maskia on paljon. Kivenmäki, Olson seuraa, seuraava heitto. Jää tuohon kasaan maalin edustalle, kuka siivoaa. Ei siivoa TPS-alueelta pois. Salmela jälleen pysähtyy samaan sumppuun. Eikä vieläkään tule, kun Vainio pysäyttää. Tiivola, nyt on Tiivolalla vetopaikka. Yritää kaventaa keskelle. Hyvin puolustaa Virtanen. Vainio rummuttaa, Kivenmäki päädyssä, Tiivola liikkuu keskelle paikalle, mutta kyllä Tepsin keskusta on aika hyvin myös tukossa ja kiekko käy kaukalon ulkopuolella ja siitä viheletään peli poikki ja yleisö antaa raikuvat aplodit. Ja kyllä nyt on playoff-tunnelma katsomossa, mutta ennen kaikkea myös pelissä. Nyt ei anneta yhtään senttiä armoa ja tilaa kummankaan joukkueen puolelta. Siinä pysäyttää Stenqvist Valtola, joka myös hyvin toki ottaa vastaan. Ja tässä S-laukauksia. Paljon oli maskia koko ajan ja Selgren on siellä polvillaan, mutta pystyy näitä tilanteita selvittämään ja osa pysähtyy blokkeihin. Killinen, Selgren torjuu ja palukiekko ja sieltä Pajuniemi kaivaa. Ja hakee puolen vaihtoa Nurmelle, mutta Killinen on vastassa ja S työkkää jälleen Spinkon mukana. Sinne Killinen pelaa, Spink pyöräyttää maalin taakse. Tepsitä puolustaa B-tunnenässä tässä tilanteessa. Viro kulmaukseen Pajuniemi kiinni. Taimi nousee pakin paikalta. Spink tuuraa häntä viivalla. Nuori Emil Viro kamppailee päädyssä. Hirvonen vastassa. Nuoret pelaajat puolelta, puolin ja toisin. Ja nyt pitkästä aikaa TPS keskialueelle, mutta ei ole pitkään aikaa päässyt Tepsi hyökkäämään. Peltomäki pelaa seuraavan kiekon päätyyn. Selgren käy rännissä pysäyttämässä. Ja nyt ottaa TPS kontrollin ja sieltä lähtee 17-vuotias Emil Viro Joe Piskulan kanssa pikkuhiljaa liikkeelle. Kyllä keskialueella S voittaa kiekkoja tällä hetkellä erinomaisesti. Nyt on kuitenkin paitsio päällä. Nättinen. 3-2 keskialueen trappi Sillä vastassa. Nättinen heittää selustaan. Hannu Kuru painaa perään. Siellä on Niemeläinen ensin. Niemeläinen pelaa ränniin. Larsson viivalta yrittää pelata syvään, mutta kiekko pomppii ja pomppii kaukalon ulkopuolelle. Erää nyt jäljellä 2-17. Viimeinen kymppi ollut tuossa keskialueelta myös Sillä. Kyllä vahvaa peliä. Se on paljon voittanut kiekkoja keskialueella ja pääset sitä kautta lyömään uudelleen painetta TPS päätyyn. Ja tänä iltana mitataan kyllä pelaajia tuossa kaksinkamppailupelissä. Jos häviää 1-1, niin se voi tarkoittaa aika nopeasti maalipaikkaa omissa. Lehtinen, Tepsi aloittaja, hyökkäys päässä. Karvonen. Karvonen taistelee. Maalin takana Painio. Laidalla Haapanen ja sitten Larsson. Paitsi on päällä ja se myös vihelletään, kun siinä vielä viivan päällä taistellaan kiekosta. Tepsi nelonen ollut kuitenkin pirteä tässä avauserässä. Valtola, Karvonen, Lehtinen kolmikko. Ja sieltä on myös nelonen jäällä.
mutta TPS vaihtaa nyt. Vaihtaa sinne Kurun Pärssisen ja Nättisen jäälle. Iro Mäkinen ja Juuso Pärssinen aloituksessa. Vainio. Marttinen. Pärssinen pääsee kiekkoon. Kuru. Uudelleen Pärssinen. Marttinen rapii alueelta pois. Sund. Pärssinen. Keskialueen ylittäminen. Se oli TPS:lle vaikeaa eilen. Topi Nättinen pääsee nyt pienten pomppujen kautta alueelle. Haapanen kääntää. Haapanen ylittää keskialueen ja päätyy painaa Miro Mäkinen perään. Mäkinen ja sitten hyvin on Haapanen mukana. Haapanen vähän hassuttelee karvosta ja vetopaikka tulee lopulta Miro Mäkiselle. Sund. Larsson. Larsson pitää kiekon hallussaan, vaikka Kivenmäeltä painetta tulee. Hyvä suoritus Larssonilta ja Sund nostaa päätyyn. Aito Kallio rännissä pysäyttämässä Niemeläinen. Ränniä pitki tulee TPS:n alueelle. Olsson puolen vaihto Saloselle. Salonen palauttaa Olssonille. Siitä yrittää nostaa, mutta jää aikamoiseksi rupeliksi tuo. Aito Kalliolle kuitenkin liruu. Niemeläinen nostamaan jalalla. Lehtiseltä tulee painetta. Niemeläinen keskialueelta työntää. Tepsi päätyy viimeinen minuutti erästä käynnissä. Jens Olsson. Olsson heittää pomppua laidalle ja Valtola säntää perään, mutta Salmelalle tulee. Salmela hakee keskeltä Tiivolaa. Tiellä kuitenkin Oskari Lehtinen Petteri Virtasen kanssa. Lehtinen kiertää alakerran kautta Saloselta. Siirto Olssonille. Olsson pelaa siitä Salosen mailan kautta S päätyyn. Niemeläinen. Väyrynen antaa painetta isokokoiseen mastoon. Salmela laidan kautta. S purkaa kiekkoa Tepsi alueelle. Salonen vilkaisee taakseen. Nyt ei välitöntä painetta tule, joten sieltä pääsee Sählä liikkeelle sitten. Kun 10 sekuntia erää jäljellä, Salonen keskialueen ylitys ja Intonen jatkaa päätyyn. Tämä erä on tässä, kun Taimi on maalin takana yksin kiekon kanssa. Mutta olipa sähköinen 20-minuuttinen. Hyvällä tempolla mentiin oikeastaan alkuhetkistä, alkuvaihdoista lähtien. Ensimmäinen erä Porissa, paljon taklauksia, kaksi kamppailua. Ja molemmilla joukkueilla myös omat momentuminsa tämän erän aikana. TPS aloitti erittäin hyvin, mutta tuo jälkimmäinen kymppi puolestaan, se oli aika väkevää patapainetta. Mielenkiintoinen ilta oli odotettavissa ja avauserä oikeastaan vain lisää lämpöä. Ajassa 1.58, Oskari Lehtinen kauden toisella maalillaan 1-0 Tepsille. Olli Valtola syöttäjänä maalissa. Ja maalivahtien torjunnat ensimmäiseen erään. Sami Aittokallio 4. Erik Jelgren 7, molemmille joukkueille 1-2 minuuttinen, mutta ne vähän tulivat sillä tavoin päällekkäin, että täysimittaisia ylivoimia ei nähty kummaltakaan puolelta. Kiekon hallinta, tasan 50 avauserässä. Petteri Virtasen nimiin avauserän kovin laukaus, 140 kilometriä tunnissa. Erätauko, 18 minuuttia rapiat. Liiga Live 360 Studio viihdyttää erätauon aikana. Ja tässä lukemia mielenkiintoisia sellaisia myös muilta liigapaikkakunnilta. Täysi 7 ottelun kierros kun on käynnissä. Nyt hetki huilia, viihtykää studion parissa ja pian palataan Poriin takaisin. Näinhän se on tosiaan, että tähän mennessä illan ainokaisen on tehnyt TPS ja Oskari Lehtinen ja tässä vielä maalikertaa Leenajassa 1.58. Olli Valtola toimittaa viivalta ja Lehtinen hienosti ottaa maaliedustalla haltuun kiekon ja tämän jälkeen kiepauttaa kämmeneltä sisään ja TPS sai unelmastartin tähän otteluun. Oli fantastinen jääkiekko erä, ensimmäinen 20 ja Markus Nurmi oli siellä myös. Paljon esillä. Nurmi ja Pajuniemi tässä kuvissa oikeastaan sopivasti molemmat. Aika myöskin lämpimiä kavereita, kun sille päälle sattuvat. Nurmi avauserässä
etenkin tuossa 15 minuutin kohdalla. Pitkään kävi lämpimiä keskusteluja S-pelaajien kanssa ja seurataan mielenkiinnolla, miten etenee ilta. Erittäin viihdyttävä oli avauserä. Paljon taklauksia hyvällä intensiteetillä erä pelattiin. Sami Aittokalliolla 4 torjuntaa ja Erik Sjellgrenillä 7 torjuntaa TPS-maalilla. Ja molemmille joukkueille 1-2 minuutin rangaistus myös tuomittiin. Ja siinä oli pieni pätkä molemmilla ylivoima-aikaa, mutta ei tulosta niistä. Ja toinen 20 käyntiin. Sieltä Sjellgrenille heti ensimmäinen kiekko, joka keskialueelta Jakob Stenqvist lähettää. Ja Ässät hankkii tästä aloituksen hyökkäyspäähän. Siltä Hirvonen, Killinen, Spink, kolmikko, ykkösketju hyökkäyspään aloitukseen. Niemeläinen ja Stenqvist pakkeina heidän takanaan. Ja TPS:ltä Filppula, Nurmi ja Pajuniemi hyökkäyksessä. Larsson, Sund puolustuksessa. Markus Niemeläinen, Stenqvist. Siitä Nurmi pääsee jalkoineen väliin. Pajuniemi yrittää kiepauttaa Filppulalle, mutta Spink on välissä. Spink polviltaan. Filppula pitää hyökkäysalueella kiekon. Stenqvist siirtää keskelle Hirvoselle. Takapainetta antaa Nurmi kiekko alueelle. Ässät lähtee vaihtamaan. Hyvä Larssonin sentteri avaus Filppulalle. Pajuniemi vähän jää taakse tuo syöttö. Sund pääsee kuitenkin hyökkäysalueelle sisään. Nurmi laidalla antaa kiekon mennä Filppulalle. Filppula hakee Nurmelle takaisin syöttöä ja saakin perille tämän toimituksen. Ja Nurmi kääntyilee. Stenqvist puolustaa. Nurmi jättää kiekon siihen itselleen ovelasti. Viivalla Forsström. Laukaus se Nurmen jalkoihin. Olsson. Nurmi vetopaikka. Tämän blokkaa Niemeläinen. Ja siirtää laidan kautta liikkeelle. Siinä olisi ollut jopa 2-1 paikkaa Ässillä. Mutta ei tavoita tuo Niemeläisen avaus Otto Kivenmäkeä, vaan seurauksena on pitkä kiekko. Virtanen, Intonen ja Väyrynen Tepsiltä hyökkäys kolmikkona. Hyökkäyspään aloituksessa siis Forsström ja Olsson pakkeina. Ja Ässät jatkaa äsken pitkäkiekon jälkeen samalla viisikolla. Stenqvist kaivaa sieltä esiin kiekon ja Kivelä pääsee laidalta haastamaan. Forsström puolustaa. Kivelä kiertää TPS-maalia. Siirtää sinne päätyyn. Olsson lukee hyvin ja ruotsalaiset puolustaja katkoo. Kiekko liikkeelle Virtaselle. Virtanen painaa päätyyn. Arne Intonen ja Tommi Taimi vastakkain. Taimi ottaa miehen ja perässä Peltomäki kiekon. Peltomäki siirtää sieltä eteenpäin. Tiivola Piskuilla puolustaa. Tiivola hakee Kivelä. Hyvin Virtanen katkaisee syötön Intoselle kiekko. Intonen tunnistaa tilanteen ja näkee, että siinä mahdollisuus tulla keskialueen yli. Päätyyn heittoa Väyrynen perään. Hänet kuitenkin pysäyttää Peltomäki. Tiivola, mutta Kuru pääsee tästä kamppailemaan Tiivolan kanssa. Ja näin Pärssinen, joka on ollut tänäänkin kyllä hyvä ja näkyvä pelaaja. 19-vuotias nuori hyökkääjä. Ässät Salmio heittää sieltä omista pois ja pitkää tulee. Joten kakkonen, kun on pelattu toista erää, niin ihan hyvä on vierasjoukkueen startti ollut tähän erään, kuten oli ensimmäiseenkin, kun sitten Ässät pääsi myös paremmin hommaan kiinni. Porissa jännitetään. Isä ja poika katsomossa ja aloitus TPS:n hyökkäys päässä. Pärssinen kyyristyy Tiivolaa vastaan. Tiivolalle seuraava piste on siis uran uusi pisteennätys. Nättinen siirtää Sundille. Nättiselle takaisin. Päädyssä Tiivola ja Pärssinen sentterit vastakkain. Hyvin tekee töitä Hannu Kuru. Tekee myös Kivenmäki Ässien puolelta. Salonen pelaa päätyyn Pärssiselle. Taimi yrittää pysäyttää. Pärssistä laidan kautta Saloselle viritys. Aittokalli ottaa potkun maaliltaan vastaan ja saa torjuttua tämän. Nättinen sutaiseen päätyyn. Aittokalli pysäyttää maalin takana ja kiekkoa käy. Lähtee hakemaan sieltä maalin takaa kotijoukkue ja Peltomäen avaus pitkänä Rekoselle. Rekosta vastaa Forsström. Hyvä ajatus sinne Salmiolle. Juola. Kiekko pyörii TPS siivoaa. Lehtinen kiihdyttää vasemmalta. Lähtee ja pääseekin ohi ja siellä mukana Valtola, mutta viime hetkellä pääsee Ässät puolustamaan Valtolan pois. Lehtiseltä hyvä yritys, Larsson. Liikkeelle hyvällä vauhdilla omista. Keskeltä selustaan heittoa. Elias Karvonen menee perään, mutta Marttinen ottaa kiekon Ässille.
Laidalta Haapanen ei pääse väliin. Ja näin Larsson joutuu ottamaan vähän vaikea pompun ilmasta. Saa tilanteen hallittua. Pajuniemi suojaa laidalla. Yrittää pelata syvään, mutta Vainio pysäyttää. Keskialueelle kiekko jää siihen kamppailtavaksi. Ja Nurmi tulee esiin. Täältä puolestaan Viro siirtää laidalle Filppulalle. Filppula odottaa hetken ja pelaa päätyy kiekon. Nurmi kamppailee Vainiota vastaan. Pajuniemi mukana. Siirto sinne. Viro Mäkinen puolustaa. Pudotusviivaan Jens Olsson. Olsson suojaa ja sutaisee rystyltä syvään. Vainio Nurmen etupuolelta kiekkoon. Nurmi laulaa S-puolustaja laitaa vasten. Ja näin kamppailua siellä jälleen. Mäkinen kaivaa kiekon ja nostaa omalta alueelta pois. Olsson vedässä Atte Mäkinen. Mäkinen lähtee vaihtamaan, kuten muukin tässä viisikko. Ja näin TPS pääsee oikealta tulemaan. Filppula jättää Pajuniemelle. Pajuniemi kilpikeleen torjunta Aittokalliolta. Spink jatkaa eteenpäin. Killinen perään. Olsson puolustaa. Killinen kamppailee ja Olsson ottaa tästä rangaistuksen. Ja näin S saa kuudennen pelaajan jäälle, kun Lenni Killinen pysyy kiekossa. Killinen pyöräyttelee. Päädyssä Hirvonen. Pajuniemi pitkä vaihto Pajuniemellä. Huomauksessa Salmela saa pelattua Killiselle, Killinen Rekoselle, mutta ihan ei pääse vielä Rekonenkaan laukomaan. Hirvonen siirtää siihen, Killinen virittää ohi, maalista menee Spink ja Salmela. Salmela takafalkon hulmua, kun Salmela on siellä päädyssä. SF rummuttaa, kun Hirvonen naputtaa lopun jäähän! Ja saa sen tarjoilun! Roni Hirvonen naputtaa lapaa jäähän, haluaa ruokaa maalin edustalle ja Tyson Spink sen sinne tarjoaa. Hirvonen ohjaa Ässille tasoituksen 1-1. Kuudella pelaajalla ja nyt jäätyy vähän kyllä TPS:n oman puolustusalueen pelaaminen tuossa maalin edustalla, koska nuori Hirvonen, tässä nähdään numero 22, naputtaa kohta uudelleen. Katsokaa, mitä tekee TPS pelaaja. Filppula huomaa nyt, mutta liian myöhään. Ja Hirvonen tuikkaa sisään. Tyson Spinkin loistava syöttö ja Filppula levittelee käsiään, että minunko mies nyt oli. Jonkun olisi pitänyt olla, ei ole kenenkään. Hirvonen ja peli on 1-1. Roni Hirvonen, nuori hyökkääjä, neljäs osuma. 18-vuotiaalle Espoon jääklubissa uransa aloittaneelle hyökkääjälle ja Tyson Spink jatkaa myös loistavaa pistetahtiaan Spinkille. Nyt 11 edellistä peliä ja 10 tehopistettä. Ja siirretyn rangaistuksen aikana siis tämä maali Jens Olssonille oli jäähy tulossa maalin takaa. Peltomäki. Siniseltä päätyy kiekkoaan. Sjelgren rännissä pysäyttää Salonen. Kivenmäki pääsee kiekkoon. Kivenmäki, Kivelä ja Tiivola hyökkäysalueella. Salonen sitoo laitaa vasten ja Piskula on siellä myöskin kaivuu hommissa. Kiekko tulee esille. Piskula ja samaan kulmaan. Nyt Kivenmäki kylkee kiinni. Ja Piskula vielä maaliedustalle Virtanen, Väyrynen antaa mennä ja lähtee luistelemaan perään. Niemeläinen alimpana pelaajana poimii kiekon. Molemmilla joukkoilla vähän vaihto kesken. Ja se pääsee sieltä availemaan. Rekonen puolen vaihto. Stenqvist, Salmi. Ai, vähän tulee selkään. Tuolla vaihtoehti on edustalla Piskula ja kyllähän sieltä jäähyä on tulossa. Ja sitten Stenqvist vastaa Piskula ja paikalla menee Niemeläinen myöskin. Stenqvist menee porisemaan Piskulan kanssa. Piskulalle tulossa kakkua joka tapauksessa. Se on vähän ikävä selästä taklaus tuossa. Vaihtoehti on edustalla ja kyllä siinä ei muuta ole tuomaristolla. Kun nostaa käsi pystyyn ja se on automaattisesti 2+10 minuuttia, jos tuo jäähy syy on nimenomaan selästä taklaus tai toki myöskin laitataklaus, niin sama homma. Tuomarit siinä nyt vähän vielä neuvottelevat. Ja jäähyn syy on laitataklaus, se näytetään, joten se on sitten 2+10 minuuttia. Automaattisesti näin ollen. Kun 5.50 on ottelu toista erää pelattu. Virtanen vähän kyselee Jari-Pekka Pajulalta. Mutta S-ylivoima on edessä. Ja jo toinen TPS rike nyt tähän toisen erän alkuun. Ensimmäisestä ei ennättänyt jäähyä tulla, kun S kuittasi kiekon sisään. Oskari Lehtinen liukuu sijaiskärsijänä tuonne jäähyaitioon. Piskula seuraksi ja Erik Sjelgren katselee.
että nyt on totinen paikka. Aloitus ja Tepsiltä Olsson pääsee purkamaan, heittää lätyn toiseen päähän. Olli Vainio hakee kiekon omista ja SC:n ylivoima lähtee liikkeelle. Vainio, Kivenmäki, Rekonen, Tiivola, Salmio viisikkona. Kivenmäki yrittää ahtavasta paikasta, mutta hyvin Hannu Kuru on tiellä ja haastaa ja hankkii jäähyn Vainiolle. Kampituksesta Olli Vainio istunnolle, joten tässä ei ehdi nokka kuivua kuin 25 sekuntia. Ja jälleen tasoittuvat puntit, erinomaista haastoa Hannu Kurulta alivoimalla. Ja Olli Vainio joutuu rangaistusaitio kampituksesta 26-16. Ja liigan mainoskatko tulee tähän samalla, mutta tässä vielä nähdään, kun Hannu Kuru laittaa kaasua pohjaa ja sieltä Vainio paikalle. Liigan mainoskatko ja sitten jatketaan. Siinä on herra saanut kardinaalille ja alkaa fiksaa itse tätä konetta. Kohtus kimpassa mietitään, että saaksi sen kuntoon, tilataanko uusi vai seisoo oven takana ammattilainen? Mä sanon ykkönen. Rouva voittaa. Joku tulee korjaamaan koneen. Kyllä herra on selvästi nälkäisempi kuin ammattireiska, joka tulee tänne kneppailemaan. Hän on hakenut ja hakenut sitä ratkaisua. Ja tol tekemisellä ennen pitkään se löytyy. Kakkonen. Ja Porissa jatketaan tässä samalla, kun Ässien vaihtoaition joukkue on kuvissa, niin kerrotaan myöskin siirtouutista Ässiin liittyen. Nimittäin Kaleva uutisoi juuri tässä kierroksen aikana, että Turun palloseurallekin erittäin tuttu hyökkääjä Jasper Lindsten vahvistaa Ässiä loppukauden ajan ainakin. Tämä siis vielä Ässien taholta vahvistamaton tieto. Todennäköisesti sitten ottelun päätyttyä Ässät tiedottaa asiasta, mutta näin tietää Kaleva kertoa, että viime kaudella ja tällä kaudella Kärpissä pelannut Jasper Lindsten, hyökkääjä, siirtyy Ässiin loppukaudeksi. Ja sitä hyökkääjää hän on tuohon Ässiin loppukaudeksi toki kaipailtu ja sille selkeästi tilausta on. Hyökkääjä on lasaretin puolella, kun Tyson Spink pistää hienot harhautukset. Ja nimenomaan Tysonin velipoika, kaksoisveli Tyler, on viimeisimpänä hyökkääjistä tuonne loukaantuneiden kirjoihin joutunut. Hän loukkaantui tuo keskiviikon Saipa-ottelun alkuminuuteilla. Joten Jasper Lindsten loppukaudeksi tulossa patapaitaa, mutta nyt siis tasavajaa. Markus Nurmi paikoille. Laukaus Aittokallio torjuu! Ja sitten Sami Aittokallio ja hyökkäävä Hippo. Loistava kylkitty myyry sinne maalille ja pelastaa. Ja mennään jo toiseen päähän. Taimi Spink. Spink ottaa mukaan puolustuksesta Peltomäen, joka rauhoittaa hyvin tässä kohtaa tilanteen. Jakaa Hirvosen heittomaalille. Menee ohi tämä Sund. Vedässä tulee Peltomäki. Taimi laidalla. Puolen vaihto. Siellä on vaihto hieman kesken. Rekonen tulee paikalle. Taimi. Ja Paitsio. 24 sekuntia jäljellä, Piskuilla 2 minuuttia. Äsken oli Tepsillä paikkaa, mutta Sami Aittokallio ja vanha kunnon heittäytyminen kylki myyryy sieltä, kun ensin Nurmi laukoo ja toiselta puolelta vastapalloon pääsee tinttaamaan Toni Sund, mutta paraati pelastus. Sami Aittokallio, erinomainen torjunta. Ja hän pitää numerot yhdessä yhdessä ja se on tähän kohtaan sitten, voit sanoa vanha kunnon paraati torjunta. Paraati torjunta, jonka nimitys alun perin Tretjak Parat. Se tulee tuolta 70-luvun perustyylin opetusvideoista, ruotsalaisista opetusvideoista. Ihan jääkiekkoon liittyvistä. Tretjak Parat, siinä paraati torjunta, kun Marttinen laukoo ohi ylimaalista. Niemeläinen toiselle puolelle. Paikalla Miro Mäkinen ensimmäisenä. Ja nyt Tepsillä 5 pelaajaa, mutta vähin käy aika. Se on sen verran lopussa tuo Vainion jäähy jo, mutta katsotaan saako tässä TPS juonittua. Emil Viro laukoo ja sitten on vielä Niemeläinen edessä.
mutta Viro saa laukauksen Aittokalliolle asti painettua. 11 sekuntia jää jäljelle Vainion jäähyä. Aittokallio tänään ollut jälleen hyvä, kuten oli keskiviikkonakin. Hänellä muutoin tämä tammi ja helmikuu ollut haastava. On ollut vähän kramppia ja muuta. Joutunut jättämään pari peliä keskenkin. Ja päävastuun on kantanut ilman muuta Daniil Tarasov, joka on torjunut tammi ja helmikuun aikana 13 ottelussa. Tämä on Aittokalliolle vasta 5. ottelu nyt vuoden 2020 puolella. Siellä vähän kipristelee Emil Viro nyt rannettaan tuolla vaihtoaitiossa. Tuon äskeisen tilanteen siinä niemeläinen tosiaan laittoi stop-merkin eteen tuon laukauksen jälkeen. Olsson ja Pajuniemi, Forsström laukoo. Pajuniemelle pomppii takaisin. Nyt Vainio hyppää jäähuaitiosta jäälle. Forsström, Pajuniemi, niemeläinen ottaa ilmasta alas kiekon. Ja TPS joutuu pelaamaan nyt sitten hieman puolustusosaston kannalta vajavaisesti vielä. Totin aikaa, kun Joe Piscula kärsii tuota omaa kymppiään vielä. 2+10 minuuttia siis laita taklauksesta tuomittiin yhdysvaltalaispuolustajalle. Markus Niemeläinen viime kevään Suomen mestareita HPK:ssa ja tällä kaudella Ässien johtaja kyllä puolustuksessa ja jatkaa Porissa ensi kaudellakin. Muun muassa Ässistä eniten alivoimavastuuta saanut on Markus Niemeläinen. Tiivola valoituksessa, siitä Salmelalle kiekko. Salmela kääntää Stenqvistille. Kivenmäki. Syvään Forsström, Kivelä hiihtää perässä. Tiivola, Filppula. Kivelä kamppailee edelleen. Ilari Filppula yrittää ja saa sieltä pelattua Olssonille. Ja painottomalta puolelta pääsee palloseura liikkeelle. Olssonilla 20. peli. TPS pakistossa ja paitsi jota tästä Mauri Järvi viheltää. Ja täällä porilaisyleisö hiostaa Lauri Pajuniemeä. Lauri huudot tulevat seisomakatsomosta. Hyvää playoff-henkeä, vähän painetta. Alkaa kevät haista. Virtanen. Killinen. Alueelle sisään. Spink ja Hirvonen mukana. Hyvin TPS puolustaa ja pääsee kääntämään. Virtasen johdolla Väyrynen joutuu hidastamaan, ettei mene paitsioon. Virtanen tulee kokeilu ja siitä pomppii. Ei pääse Väyrynen tuosta sutimaan reboundia. Sund kiertää maalia. Pienestä kulmasta kokeilu, missä on kiekko. Se on siellä Sami Aittokallion hellässä huomassa haarovälissä. Ja sen jälkeen hanskassa. 9-17 pelattu ottelun toista erää. Ilves kasvatti Sami Aittokallio. Ja aloitus TPS:n hyökkäysalueelta, kun ruutuu tilanteita muilta paikkakunnilta. Tänään täysi 7 ottelun lauantai ehtoo käynnissä. Oskari Lehtinen, Tepsi aloittaja hyökkäysalueella. Vielä ei kuitenkaan Niskaselle kelpaa. Larsson. Edessä Juhola, uudelleen Larsson. Sund. Larsson polviasennosta, mutta Juhola pistää jälleen kroppaa eteen. Sund. Tanssii viivalla, ei mene tämäkään. Nyt on Salmio edessä. 3 peräkkäistä blokkia S-hyökkääjiltä. Eivät millään saa Larsson ja Sund toimitettua postia perille. Juhola. Ja Rekonen käy työtämässä 3 pelaajaa kerralla. Yksi pariskunta jää sinne vielä nahistelemaan tuonne päätyyn. Ja sinne menee tuomari katsomaan, että saadaanko veljeksiä irti tänään ollenkaan. Vainio. Avaus keskelle. Miro Mäkinen. Laukaus Larssonin mailan kautta nousee. Pääty katsomoon. Miro Mäkinen tuonut kyllä hyvää sähinää veljensä kanssa tuohon Ässien nelosketjuun. Eikä vain sähinää, vaan mukavasti tehojakin. Tällä viikolla velipoika Atte muun muassa näihin 2 peliin 3 tehopistettä, joista maaleja 2. Pärssinen oman pään aloitukseen. Nashvillen 7. kierroksen varaus viime kesältä.
A-junnuissa pelannut Pärssinen, 21 peliä, piste per peli tahdilla. Hienosti siitä Pajunen ja Nurmi välittömästi hyökkäävät aloitusvoiton jälkeen. Stenqvist. Nurmi katkoo kulmassa. Niro Mäkinen. Viro. Hyvä, ettei tullut Virolle ranteeseen isompaa tärskyä, vaan on jälleen mukana. Haapanen. Tepsiltä eilen siis kapteeni Lauri Korpikoski loukkaantui ja on sivussa tänään. Ja vielä ei ole tietoa, minkä asteinen tuo vamma on. Ja mielenkiintoista on tietysti se, että siirtoikkunahan sulkeutuu. Ensi yönä kello 24, kun sunnuntai puolelle mennään, niin siihen mennessä pitää olla siirro tehty. Ja Tepsin kannalta tietysti tämä ilta, tämän pelin lopputulos, sehän määrittelee kyllä todella paljon. Tässä voi vielä suuntaan tai toiseen tapahtua, riippuen tämän pelin tuloksesta. Mutta ei mennä siihen nyt. Vajaa 9 minuuttia ottelun toista erää pelaamatta. Tiivola kaivaa päädystä, TPS kiekkoon, Nättinen. Viivalta tykittää Peltomäki ja saa läpi tuon laukauksen. Mutta ei mene läpi Erik Kjellgrenistä. 23-vuotias ruotsalaismaalivahti. Vieraili tällä kaudella myös Pohjois-Amerikassa ja pelasi pari peliä AHL:ssä. Ja muutama peli myöskin East Coast Hockey Leagueissä, kunnes palasi Ruotsiin. Ja uran ensimmäiset Ruotsin pääsarjaottelut, kaksi ottelua SHL:ssä. Växjö Lakersin maalilla Kjellgren pelasi. Ja Peltomäen kuti lähtee 112 kilometriä tunnissa tällä kertaa, mutta on pistänyt tällä kaudella kyllä huomattavasti kovempiakin lukemia tiskiin. S-puolustaja Kivenmäki. Tiivola. Maalin edustalla Forsström yrittää pitää Kivelää kurissa. Tiivola pääsee rystyltä siitä. Kivenmäki. Olsson puolustaa tai virtautuu kulmaukseen. Kuru siirtää kiekon Filppulalle, joka saa näin, mutta Nättinen on paitsiossa kuitenkin. Olipa ovella tuo Ilari Filppulan siirto selustaan. Ja vain takatukka näkyy, kun Nättinen sinne painaa, mutta hieman ennättää kuitenkin viivan väärälle puolelle. Hyvä aihio tässä kuitenkin. 8,5 minuuttia pelaamatta ottelun toista erää. Jännittävät 1-1 lukemat taululla. Konkari Marttinen ohjeistaa omiaan. 750. liigaottelun Marttisella, joka on näitä Ässien viimeisiä mohikaaneja, vielä siitä myös siitä 2013 Suomen mestarijoukkueesta, jotka tänä päivänä vielä joukkueessa pelaavat. Tommi Taimi myös. Väyrynen. Karvonen. Marttinen. Karvonen. Väyrynen pelaa maalin taakse. Vainio lähtee nostamaan. Killinen puolen vaihto ei mene Spinkille, kun Larsson lukee ja katkoo hyvin. Heitto siihen keskelle, puristuksiin. Arne Intosesta tehdään hampurilaista. Elias Karvonen pudotusviivaa. Sund Larsson rauhoittaa. Sitten laukaus lähtee maalin edustalla jälleen. Siellä on maskia. Taitaa myöskin pysähtyä siihen. Killinen. Spink tulee hyökkäysalueelle, kunnes lähtee vaihtoon. Larsson on jo omissa. Liuttaa ränniä pitkin takasiniselle Väyryselle. Väyrynen odottaa Tepsillä kuitenkin vaihto kesken. Valtola. Virtanen. Ja päädyssä Salmela. Virtanen menee antamaan painetta siirto Niemeläiselle. Vasenta kaistaa pitkin. Niemeläinen työntää punaisen yli. Kiekko nyt on kuitenkin korkea maila sitten ja se myös vihelletään. Jari-Pekka Pajula käsi pystyssä ja 7 minuuttia erää, toista erää pelaamatta. Ja se on myös liigan mainoskatko. 1-1 numeroissa edelleen mennään. Seitsemän minuuttia Porissa jäljellä ottelun toista erää pelissä, jonka panokset tiedetään. TPS-kannattajat jännäävät siellä. On vanhaa ja uudempaa pelipaitaa kannattajilla päällä, niin kuin pitääkin.
Tepsillä, Ässillä tämän ottelun jälkeen ensi viikon ohjelma kaksi ottelua. Peli Kaans tulee tänne Poriin keskiviikkona ja myös seuraava peli on kotipeli perjantaina Kalpaa vastaan. Kalpakinhan on sarjataulukossa Ässien kannalta päävastustajia. Kaksi pistettä Ässien ja Kalpan välinen ero tällä hetkellä. Ja TPS:llä ensi viikko tarjoaa itse asiassa jo yli huomenna seuraavan ottelun. Maanantaina poikkeuksellinen pelipäivä. TPS isännöi HPK:ta Turussa. Lauantaina vieras peli Lahdessa. Lahdessa Peli Kaans. Silloin isäntänä Peli Kaans, josta on myyty käytännössä kaikki paitsi lihamukit. Viro siirtää Lehtiselle. Sieltä Aittokalli ohjaa mailallaan kiekko kulmaukseen. Lehtinen. Salonen. Lehtinen. Paikalle Niemeläinen, mutta siinä on Virtanen taustalla. Tulee kuitenkin Virtasen lavan yli Salmelalle. Kääntö laidalle. Haapanen saa siirrettyä keskialueen puolelle. Salonen. Viro. Hänet ohjataan tuonne vasemmalle ja sieltä Viro pääsee luikertelemaan hyökkäysalueelle. Salmela kuitenkin painaa hänet jään pintaan. Ja Valtola menee paikalle myös. Salmela, Haapanen. Ja kumppanit, kiekko esiin, Salonen. Lähtee maalin takaa kierrokselle. Rekonen. Rekosellakin hyvä tuloskunto tällä viikolla. 2+1 tehot. Pärssinen. Salmela edelleen puolustaa, mutta menee mukkelis makkelis. Niemeläinen puolestaan kolaa itsensä jääpintaan. Pärssinenkin on nuori pelaaja, mutta iso kokoinen ja myöskin vahva näissä pääty- ja kaksinkamppailu pelaamisissa. Niin ikään löytyy sellaista sopivaa munaa. Ei myöskään sieltä ihan helpolla horju tai arkaile ketään vastaan. Nurmi. Nurmi, Pajuniemi, Pärssinen hyökkäysalueella. Olsson ja maila menee tuhannen säpäleiksi, kun ruotsalainen tällää. Jäälle tulee kuitenkin toinen ruotsalainen Larsson tuohon viivaan tilalle. Ja siihen, mutta siinä on se mailan tynkä. Pysyy kuitenkin alueella. Pajuniemi. TPS vaihtaa samalla ollessaan kiekollisena hyökkäysalueella. Larsson. Pajuniemi lapa pystyssä, mutta Nurmen kautta pelataan. Pajuniemi liukuu toiselle puolelle. Ei mene tuon neljön tai keskustan läpi. Syöttö Nurmi. Hyvä hyökkäysalueen pyöritys, mutta ei pääse Tepsi paikoille tämän aikana. Kuitenkaan S puolustaa keskustaa hyvin. Sehän oli myös eilen pitkään kupletin juoni. Pitkä kiekko kuitenkin. 5 minuuttia jäljellä toista erää. Mauri Järvi näyttää vielä osalle S-pelaajista, että sieltä täytyy tulla takaisin, kun osa yritti luikahtaa vaihtoon tuonne pitkän kiekon jälkeen. Kuru, Filppula, Nättinen nyt TPS:n ketjuksi. Äsken siis Pajuniemi, Nurmi ja Pärssinen. Nuoret nälkäiset lyöty samaan ketjuun. Larsson, Juhola haastamassa. Larsson selvittää. Filppula alueelle ja hyvä syöttö Kurulle. Nättinen nousee maalille. Kurun laukauksen kuitenkin blokkaa. Jälleen Markus Niemeläinen. Sjellgrenille asti tästä kiekko. Sjellgren avaa heti Nättiselle. Siitä siirto Kurulle. Kuru tulee keskeltä. Yrittää laukausta ja saa toki laukauksen, mutta S-mailoja välissä. Ja katsomoon kiekko Hannu Kurulla, nousujohteinen kausi. Ja eilen hän, Kuru, iski myös uuden pisteennätyksensä tiskiin. 9 pistettä. Hannu Kurun saldo tällä kaudella ja se on hänen uusi 9 pisteennätys liigassa. Nyt puolestaan aloittamaan hyökkäyspäähän kahden Suomen mestaruuden mies Petteri Virtanen. Ja Tiivola vastassa, Virtaselle aika tyylipuhdas aloitusvoitto. Sundin laukaus epäonnistuu ja Kivenmäki pääsee siirtämään keskialueelle. Nyt viimeisimmät minuutit kiekon hallinta ollut turkulaisilla. Väyrynen päätyyn, Väyrynen, Virtanen, Intonen. Tämä kolmikko säilyy nyt ennallaan. Sund pelaa päätyyn, Painio. Virtanen perässä, Tiivola jatkaa Kivelälle, joka rystyltä neppaa alueelta pois. Larsson oman alueen laitaan menee, Kivenmäki painaa perässä. Tiivola tulee toisena aaltona myös, Marttinen päätyyn, Kivenmäki.
Larsson lähtee puolustamaan nuorta tässä hyökkääjää, joka jättää hienosti Vainiolle kiekko. Vainio hakee keskelle vetopaikkaa. Ja hyvä onkin kuti, se menee maalille asti. Selgren torjuu Larsson. Larsson ja kovana menee, ässä päätyy kiekko Marttinen hakemaan. Molemmat joukkueet vaihtavat. Puolen vaihto, Vainio, Väyrynen hänessä kiinni. Tiivola siirtää eteenpäin kiekkoa, Aleksi Salonen. Spink tulee perään ja menee samaan iskemään kylki kylkeä vasten sinne Salosta laitaan. Uudelleen Spinkille kiekko. Tiivola odottelee, Taimi siihen siirtää ja jättää Spink kiekon. Taimi heittää ja menee tuosta liikkuvan maskin ohi TPS-maalille asti, mutta Zielgrenin ja TPS-logoon pysähtyy keskelle syliä. Kun Taimi laukoo viivalta ranteella. Omia kasvattaja Tommi Taimi. 54% nyt kääntynyt kiekon hallinta TPS:lle. Avauserän jälkeen se oli tasa 50-50. Joten toisessa erässä hieman enemmän turkulaiset ovat kiekkoa hallinneet, mutta erän ainoa maalin sen on tehnyt ässät. Roni Hirvonen Kaisa Spinkin syötöstä 1-1 erän alkupuolella. Ja nyt on jäljellä 3-23 ottelun toista erää. Rekonen vastaa Pärssinen. Ja jälleen tulee tämä Pärssinen, Nurmi, Pajuniemi trio. Siinä on kyllä, siinä on kolme pelaajaa, jotka varmasti tullaan uralla näkemään vielä kovissa peleissä, keitoksissa, vielä SM-liigaakin kovemmissa. Viro, ai nyt napsahtaa tuossa keskellä Markus Nurmea, mutta tällä ei ainakaan Nurmi kerää lisää ystäviä porilaisyleisöstä. Ja siinä pikku kontakti on, mutta Nurmi nousee kyllä välittömästi ylös. Hyvä niin, ettei tule ainakaan mitään tälliä. Taimi. Taimi loistava avaus, Topias Haapanen yksin läpi. Haapanen! Ei, mikä maali! Topias Haapanen! Ja Pirkkalan pingviini laittaa nyt sitten sellaisen hassutuksen, että oksat pois ja Isomäki kiehuu. Selgren joutuu ottamaan hardsporttia, että mitä sieltä tulee. Tommi Taimen fantastinen avaus omista ja Topias Haapanen tekee toisen maali. Katsokaa Taimen avaus, se on fantastinen ja Haapanen kärkyy, mutta katsokaa tätä viimeistelyä. Oi, loistava ja täysin tarkoituksellinen. Tunneli on auki ja Haapanen pistää postin perille sieltä. Ja ässät siirtyy 2-1 johtoon. Yksi kauden hienoimmista, ennen kaikkea ovelimmista maalista ala Topias Haapanen. Tiesikö hän itsekään, että näin pehmeät lapaset sieltä löytyvät? Kesken tämän kauden Ilveksestä ylijäämä pelaajana ässiin hankittu Topias Haapanen tekee kerrassaan ison maalin tähän. ...21-vuotias hyökkääjä ja jälleen tuo Sien nelosketju, vaikka se on Haapasen ja Taimen suoritus ennen kaikkea tämä, mutta sinne jälleen tehoja. Ja nyt on TPS joutunut 1-2 takaa jo asemaan, mutta Valtola ja kumppanit hakevat tasoitusta välittömästi. Ja nyt alkaa pinna kiristyä, alkaa oljenkorsi ohentua turkulaisilla. Tästä pelistä on voitto raavittava ihan millä tavalla tahansa, mutta se on raavittava. Ja nyt nelosketju yrittää näyttää edestä. Elias Karvonen, Niemeläinen maalin takana. Sinne tulee Ulsson. Ja Ulsson nappaa kiekon TPS:lle. Puolen vaihto. Paikalle Kuru. Viivalla Sund. Puolen vaihto, pakki. Ulsson. TPS vaihtaa sitä koko ajan. Filppula tulee paikalle, mutta menettää kiekon välittömästi. Tiivola ja siirto alueelta pois. Sund. Toisella puolella Ulsson näyttää, että laidan kautta tänne syöttöä ja saakin sen tarjoilun. Ja Ulsson hakee sitten nättistä, mutta ei tavoita. Ja pitkä kiekko tästä myös vihelletään. Vai vihelletäänkö lopulta? Vihellettiin toki, mutta pysyykö tuomio voimassa? Ei pysy, vaan Mauri Järvi näyttää, että kyllä keskeltä aloitetaan. Eli hän tuossa oman pienen erheensä myöntää ja näin aloitus viedään keskiympyrään. 1.27 erää pelaamatta. Mauri Järvi, linjatuomari. Ja tässä sitten tämä hänen mahtava kyykkyasetonsa. Ei mene kyllä nyt sitten ihan niin alas kuin parhaimpina hetkinä. Selgren. Kuru.
Sund. Risti kulmaan. Nättinen. Hirvonen. Tässä työkkää. Spinki Killinen. Välttää juuri ja juuri paitsi on. Marttinen tulee paikalle. Sivuverkko pölähtää. Hienosti Jyri Marttinen. Takamiehenä nousee ja tulee tähän tilanteeseen tukemaan. Hyviä ovat olleet Tyson Spink, Roni Hirvonen, Lenni Killinen tässä hyökkääjistössä tänään. Ja Spinkillä kyllä myös tuota peliälyä löytyy. Ja tässä katsoo, kun Marttinen liukuu kuin nuorena poikana sieltä. Mutta vähän ajautuu lopulta sivuun kuitenkin. 59 sekuntia toista erää pelaamatta. Ässät johtaa tätä erää 2-0 ja koko ottelua nyt 2-1. Viro, Piskula. Intonen. Piskulan 2+10 minuuttinen oli tietenkin Tepsin kannalta raskas tässä erässä. Piskula. Taimi. Kiekona kaivaa Rekonen, mutta hyvä takapaine tulee. Ja viivalla Viro. Piskula myös vapaa pystyssä. Viro edelleen. Piskula vähän ajautuu tuonne laidalle. Ja laukauskaan ei mikään kauden kovin läimäytys ole. Aitokallio torjuu. Intonen vähän hutikutia. Ja Salmio pääsee nostamaan jalalla keskialueen yli kiekkoa. Ja sieltä päätyy enää reilut 10 sekuntia erää pelaamatta. Ja kyllä on TPS todenteolla selkä seinää vasten, kun se lähtee toiselle erätauolle. 1-2 takaa jo asemassa. Kolmannessa erässä on todellinen tulos tai ulos henki. Koska tällä tuloksella ero nousisi ja kasvaisi 12 pisteeseen. Ja se olisi kyllä aika lailla soronnoo sen jälkeen. Mutta 20 minuuttia on aikaa hommaa kääntää. Ässät vie tämän erän 2-0. 24-39 Roni Hirvonen siirretty rangaistuksen aikana 1-1. Syöttäjät Tyson Spink, Saku Salmela. Ja 37-18 Topias Haapanen. 2-1 syöttäjä Tommi Taimi. Taimi nyt 8 viime peliin, 10 syöttöpistettä. Aitokallio 8, Sjellgrenille vai 3 torjuntaa toisessa erässä, joten Ässien maalintekotehokkuus on todella korkeaa luokkaa. Se on ollut sitä kyllä porilaisilla koko tämän viikon ajan. Ja kiekon hallinta nyt 55% Tepsillä. Tästä erätauon viettoon Liigalive 360 studio jatkaa. Ja kolmas erä on sen jälkeen massiivisen iso erä. Näin mennään muilla paikkakunnilla ja Poriin takaisin, kun kolmas erä alkaa. Se on juuri näin, kuten rehtori Lehkonen sieltä studiosta sanoo. Raskas, kova on Tepsi kolmas erä. Ja Topias Haapanen siellä vielä fiilistelee. Ehkä ei kannata enää fiilistellä, mutta ehkä pikkaisen voi vielä alitajunnassa namutella. Oli se todetonta upea tuo Haapasen maali 2-1. Ja otetaan ilman muuta nuori hyökkääjä jutuille kyllä ottelun jälkeen Liiga-kanavalla. Telia TV Liiga-kanavalla jälki löylyt kaikista liigaotteluista myös täältä Porista. Ja Haapanen ilman muuta poimitaan kyllä haastatteluun ainakin nyt näiden kahden erän perusteella. Ja kysellään vähän, että kuinka paljon on niitä Nikita Kutserovin NHL-videoita veivailtu. Vai mistä esimerkki tuon upeaan
ujutukseen haettu, mutta se on ollut tätä mennyttä. Ja nyt lähdetään kolmanteen erään, joka voi vielä kaiken muuttaa. Ja TPS kannata, se on pakko muuttaa muutoin. Voi heitellä hyvästi ja vilkutella linja-auton ikkunasta pudotuspeli haaveille. Kyllä se vain näin on. Henrik Larsson. Sund. Ja Tepsiltä Nurmi Pärssinen ja Pajuniemi trio jatkaa. Kuten toisessa erässä jo yhteen lyötiin. Ja Pajuniemi myöskin jälleen saa heti vähän haastoa porilaisyleisöltä. Mutta katsotaan, onnistuuko Pajuniemi vielä vastaamaan yleisölle ja hiljentämään sen. Sehän se tietenkin se maukkainen ja mahdollinen vastine olisi. Nurmi. Kiekko TPS:lle hyökkäysalueella. Nurmi pelaa viivaa. Sund laukoo. Kimpoilee Larssonille toiselle puolelle. Larsson kovaa häirintää ja hyvää häirintää Jouka Juholalta. Ja sieltä saa painettua Harjavallan kuparikiekon kasvatti kiekon omalta alueelta pois. Minuutti pelattu. Sund. Väyrynen lakaisee ässä päätyyn. Aito Kalliopä jättää maalin taakse. Sinne menevät Väyrynen, Intonen ja Virtanen jää tolpalle myös kyttäämään. Kun kaivaa tuota maalin takaa Forsströmille, kiekko liukuu. Väyrynen saa maalin takana pysäytettua lapaansa. Sieltä nousee Virtanen ja paikka. Näistä pitää naulata. Miro Mäkinen laidalta liikkeelle. Vielä jää sinne alueelle. Haapanen, Virtanen, Intonen. Ja sen jälkeen nostaa ja siirtää Atte Mäkinen omilta pois. Ja Haapanen painaa perään! Vai herranen aika, mikä tämä Topias Haapanen oikein on? Tästähän tulee täysi Haapanen show tästä lauantai-illasta. Hävytön pelaaja kerrassaan, ainakin tänä iltana. Ja peli on 3-1. Topias Haapanen show pyörii Porissa ja valot vilkkuvat. Sieltä lähtee liikkeelle ja katsotaan, Jani Forsström ei voi hävitä 10-0 tällaisessa tilanteessa, mutta häviää ja Haapanen rystyltä jättää siihen Forsströmin istumaan suorastaan makuasentoon ja nostaa rystyltä kiekon TPS-nuottaan Topias Haapanen. Ja huhhuh. Nyt tuo Nikita Kutserov maaliotteluna toiseen erään, vaan painaa tähän kolmannen erän alkuun sitten kerran, kun on saanut liekin päälle. Niin ei muuta kuin lisää puuta pönttöön ja puuta uuniin. 3-1 tämä peli. Ja Isomäki Areena huutaa Haapasen nimeä ja alkaa olla syytä. Ja nyt mitä tekee Turun palloseura? Se on piskuula. Laidalla Filppula. Kiekko pomppii keskelle ja sieltä ässät runnoo sen omista pois. Viro. 21-vuotias Topias Haapanen on kyllä itsensä tänä iltana pelaamassa niin sanotusti huomisen otsikoihin ja isosti. Speak. Valtola. Salonen. Sund. Salonen. Valtola toisella puolella. Salonen kiekko pomppii ja Karvonen päätyy perään. Niemeläinen tulee S-pakeista. Karvonen, Lehtinen vapaana. Siihen syöttöä Lehtinen laukoo, mutta ei. Täysipainoista kutia saa aikaiseksi. Spink. Urku ei vie kiekkoa omalta alueelta pois ja Karvonen taistelee. Spink nostaa korkean rupelikiekon omalta alueelta pois. Sund. Valtola. Sund. Alueelle puolustaja nousee sisään. Edessä on siinä Rekonen S-pelaajista. Sund väliin ja tämän jälkeen Salmela. Pajuniemi pääsee ja Pärssinen. Nurmi on keskellä. Pärssinen kulmaukseen. Pajuniemi. Salmela runnoo hänet sinne. Ja Nurmi kiekkoon. Nurmi lähtee veivaamaan. Jättää Sundille. Sund tansahtelee viivalla. Maalille menee miehiä. Sund toimittaa jo, ei mene sisään vaan. Pomppii siihen kulmalle. Ja Nurmi siirtää laidalle. Ja sieltä Salmio. Keskellä Salonen vastassa ja pudottaa Sundille. Hyvää vaihtoa nyt Nurmi, Pärssinen, Pajuniemi triolta, mutta se ei riitä. Täytyy tulla myös tulosta ja Pajuniemi nousee. Laukaus ja kiekko jää jälleen tuohon sumpun keskelle. Siinä on 4 patapaitaa sulkemassa keskustaa. Atte Mäkinen lakaisee TPS päätyyn. Jens Olsson on päädyssä. Olsson, joka oli jälleen syvällä unten mailla tuossa toisessa erässä ässien avausmaalissa. Aitto Kallio päätyy, sinne Väyrynen tökkää.
Ja kiekon poimii Miro Mäkinen, Taimi. Taimi pistää toiselle puolelle, Haapanen, Olson. Kiekko vielä pysyy TPS hyökkäysalueella. Ja täältä tulee Larsson. Olson on toisena miehenä viivalla, mutta hyvin ahdistaa Matte Mäkinen. Ja kiekko pois alueelta. Larsson. Haapanen ajaa hänet laitaan vasten. Ja Matte Mäkinen rummuttaa päätyyn. 4,5 minuuttia ylitetty kolmannesta erästä. Olson liikkeelle. Ja nostaa kiekkoa punaiselta S-päätyyn. Ja siinä hyökkäyspään aloitus TPS:lle. Ässät voittanut 6 ottelua 8 edellisestä pelistään. Se on kauden vahvimmassa vaiheessa tällä hetkellä ja parhaimpaan mahdolliseen aikaan, kun taistellaan viimeisistä pudotuspelipaikoista. Ja totta kai kuukauden kuluttua ja pudotuspelit itsessään käynnistyvät. Joten jos tuota virettä saa yllä pidettyä, niin Ässät on kyllä varmasti joukkue, jota ei halua kukaan myöskään kohdata. Filppula. Viivalla Piskula heittää päätyyn. Maalin takana Niemeläinen rystyltää supaisee keskialueella. Viro vastassa ei tule keskialueelle lopulta. Peltomäki toisella puolella. Filppula ja Kivenmäki. Ja nyt tulee alueelta pois ja Piskulalle peinaa tulla kiire. Ja tuleekin kun Kivelä ja Kivenmäki tulevat Tiivolan kanssa. Tiivolan rystyltä ohi maalista. Ja nyt haastaa Niko Kivelä laidalla. Pyörähtelee Tiivola, Piskula antaa vähän poikittaista tavaraa. Viro, väkevä taklaus, jonka painaa siellä laidalla Niko Kivelä. Ja omista hakemaan Taimi, tämä on pitkä kiekko. 5,5 minuuttia erää pelattu. Ja porilaisyleisö on haltioissaan, kun Tommi Taimi vielä siinä vähän neppailee. Ja tällä hetkellä on hymyssä sui kiva olla. Tommi Taimi, hänenkin kausi on kyllä todella nousujohteinen. Taimi on loistavassa iskussa tällä hetkellä, pelaa paljon, on aktiivinen. Puolustaa ne oman alueen koomailut ja älyttömät virheet, joita alkukaudella välillä nähtiin, niin Taimi on niistä kyllä päässyt hienosti eroon tässä pari-kolme viime kuukauden aikana. Ja sen lisäksi myöskin puolustajalle ekstraa, että tehojakin tulee aika maukkaasti tällä hetkellä. 8 viime peliin, siis 10 syöttöpistettä tällä herralla. Stenqvist ylittää keskialueen ja heittää päätyy Salonen vastaan Spink. Forsström jäi kyllä pahasti kassalle tuossa 1-3-1 maalissa. Jäi kuin nallikalliolle ruikuttamaan. Elias Karvonen pelaa kiekon Lehtiselle. Lehtinen heittää pomppua, mutta paitsi jota sieltä vihelletään. Ja samalla liigan mainoskatko. Numerot Porissa 3-1. Jääkiekon SM-liiga pääsee viikoittain satojen tuhansien fanien iholle. Joka viikko Telian lähetyksissä kaikki televisiomainonnan muodot helposti ja kustannustehokkaasti. Ole yhteydessä, kerro mielelläni lisää. .38 varsinaista peliaikaa Isomäki Areenalla, areenassa jäljellä. Erik Kjellgren oli hyvä hankinta TPS:ltä loppukaudeksi Rasmus Tirrosen loukkaannuttua maalivahtiosastolle. Mutta se ei nyt auta sekään, jos tästä pelistä tukkaan tulee. Niin ero Ässiin on 12 pistettä sen jälkeen. Ja vielä huomioitavaa sekin, että jos tämä peli näin menee, niin Ässillä on 4. Nyt on Mauri Järvellä sitten kunnon syvä kyykky. Tässä nähdään, tuosta ei kyllä moni enää pääse edes ylös. Niin Ässillä on sitten jo 4 kappaletta 3 pisteen voittoja enemmän kuin TPS:llä, jos tämä peli näin menisi. Ja tasapisteissä ollessaan siis 3 pisteen voitot ovat ensisijainen ratkaiseva kriteeri. Ja siitä voi laskea melkeinpä 1 pisteen lisää tuohon etumatkaan, joka Ari-Pekka Selinin joukoilla tällä hetkellä on. Mutta katsotaan, peliaikaa on todella paljon vielä jääkiekko-nimisessä pelissä. Useamman maalin tekemiseen.
Pärssinen, Nurmi, Pajuniemi trio on kyllä sellainen, joka voi vielä Tepsille hommaa kääntää, jos on kääntääkseen. Ja Pärssinen kaapii aloitusta, mutta se vie kuitenkin Rekonen Ässille. Salmio, Nurmi heittää maalille ja sieltä jalkapalloilija Niemeläinen saa pelattua laidalle jalkojen kautta. Sund, Salmio perässä. Sund kääntyilee omissa ja Tepsi lähtee keskialueella hakemaan kaistoja. Sund pelaa siihen vierelle. Nurmi heittää päätykiekon. Aitokallio ränni jättää ränniin. Niemeläinen lähtee liikkeelle. Hakee keskelle avausta, mutta tämä ei lapaa napsu ja se on pitkä kiekko. Ketjut mätsäävät toisiaan vastaan nyt, kun Miro Mäkinen Ässistä ja Moskari Lehtinen Tepsistä aloitukseen. Lehtinen ottaa aloituksen, siinä pääsee Karvonen kokeilemaan, mutta laukoo päin S-miehiä. Salmelainen painaa Valtola laitaa vasten. Haapanen. Lasin kautta purkua ja sen pomppii sitten Niemeläiselle tuonne maalin taakse. Niemeläinen liikkeelle. Pienen viiveen kautta Salmela, Haapanen, täältä palautuu tai tulee Ulssonille. Ei tavoita Ulsson syötöllään Valtolaa, uudelleen Ulsson. Haapanen heittäytyy nyt ja perässä tulee Miro Mäkinen. Viro kääntyy yleen laidalla. Viro edelleen, hienoa katsoa tämän nuoren 17-vuotiaan puolustajan rohkeutta myös kiekon kanssa. Ei pääse kuitenkaan tuosta keskialueelta pidemmälle. Olli Vainio päätyy, Kjellgren pysäyttää rännissä. Ja vispaa mailallaan laidalle kiekon, Kivenmäki. Kääntyilee siellä, Pärssinen ja Nurmi kaivavat kiekkoa TPS:lle. Ja Markus Nurmi tästä pääsee, Pajuniemi laidalla vapaana. Pajuniemi siis viisi edellistä ottelua ilman tehoja. Nyt on korkea aika tulla jälleen esiin, ennen kuin hiekka tiimalasissa loppuu kokonaan. Kivenmäki. Ässät vaihtaa ja vaihtaa niin, että tästä tulee väärä vaihto. Sieltä hyppää ylimääräinen pelaaja vähän väärään aikaan tuolta vaihtoaitiosta, joten tämä tarjoaa nyt palloseuralle mahdollisuutta. Kuusi pelaajaa Ässillä jäällä ja väärä vaihto vihelletty 2 minuuttia Ässille. Ajassa 47-58. Tässä se nähdään, 3-5. Ja vihelletty jo hieman aikaisemmin. Ja nyt siellä vielä kyselee Pasi Pantse Arvonen, että mitä. Ja lopun voitte tulkita itse. Mutta 2 minuuttia tuomittu. Ja jäähyaitio on väärästä vaihdosta sijaiskärsijänä Niko Kivelä. Ja TPS ylivoima. Ja nyt on sitten, nyt on aika. Kun aika on, Virtanen, Filppula, Pajuniemi, Nurmi, Larsson. Sami Aittokallio keskittyy S-maalilla. 12 minuuttia kolmatta erää pelaamatta. Ja tähän tarvitsee TPS nyt tulosta. Virtanen aloituksessa. Ja siitä Filppula kiekkoon, Nurmi maalin edustalla. Martinen kamppailee maalin takana. Nurmi pelaa Pajuniemelle laidalle. Pajuniemi 12 ylivoimamaalia tilillä. Filppula ei tavoita keskeltä Virtasta, jolla siis se tänään rinnassa, kun Korpikoski puuttuu. Ja näin purkaa Ässät. Ässien alivoimapelaajat Salmio, Miro Mäkinen, Vainio ja Marttinen. Kun Henrik Larsson kuskaa kiekkoa, jättö Filppulalle. Virtanen alueelle sisään. Marttinen iskee kiinni, Virtanen saa pelattua Larssonille, Pajuniemi lapa pystyssä. Eilen sai pelattua loistavasti Ässät nuo poikittaissyötöt pois. Ja sitten Filppula. Ja nyt katsotaan, tuleeko Pajuniemelle toimitusta. Larsson heittää, ei mene läpi, vaan pomppii viivan alle. Larsson saa huitaistua vielä syvään. Virtanen kamppailee Vainion kanssa, mutta Marttinen pääsee kiekkoon. Ja Marttinen selvittää omista pois. Ässät vaihtaa AV-miehitystä ja TPS:ltä hyppää Juuso Pärssinen jäälle. Kun Pajuniemi tulee alueelle, mutta yksi puskemiseksi menee totaalisesti ja Pajuniemi pysähtyy. Niemeläinen, hänet pysäyttää hienolla taklauksella Larsson maalin takana.
Niemeläinen vääntää kuitenkin sitten loppuun asti ja apuja tulee Atte Mäkiseltä ja Mäkinen lähtee harhauttelemaan päädyssä ja saa pelattua alivoimasekunteja kellosta pois. Nyt TPS:lle kiekko, Arne Intonen nostaa jalalla ja puoli minuuttia jäljellä TPS ylivoimaa. Lehtinen, kolmauksessa Kuru, Arne Intonen. Olsson ja Pärssinen ovat kaksi muuta pelaajaa tässä ylivoimaviisikossa. Aika alkaa käydä vähiin. Pärssinen nosti TPS eilen. Yksin reppuselkää nuori hyökkääjä. Onko Pärssisestä samaa myös tänään? Nyt on nuorukaisella kiekko. Jättö Lehtiselle. Siitä pomppua Olssonille. Olsson pelaa Pärssiselle ja Pärssinen lähtee rauhallisesti hakemaan ratkaisua. Kääntö Olssonille ja nyt on viritettävä ja Olsson virittää, mutta minne virittää? Lehtinen ja etukulma vapaana, mutta toisen kerran tänään Sami Aittokallio hyppää kiekon eteen. Kyllä on Aittokalliollakin fantastinen lauantai-ilta käynnissä S-maalilla. Ja samaan aikaan vapautuu S-t jäähyaitiosta. Hienosti siellä Aittokallio peittää tuon kulman, kun Lehtinen kokeilee. Ja sen jälkeen vähän ilmamailaakin, ei muuta kuin hanskaa päälle. Ja kiekko talteen. Pärssinen pelasi Jens Olssonille tuossa ylivoimassa parhaimman paikan, mutta Olssonin sihti on täysin hukassa. Ei ole pystynyt kokenut ruotsalaispuolustaja yhtään maalia SM-liigassa tekemään. 20. peli tänään. Sen sijaan melkoinen pakkasukko on Olsson ollut. Miinus 14 tuohon ottelumäärään. Se on aika ruma saldo. Kuru. Ja viimeinen kymppi lähtenyt kolmannesta erästä liikkeelle. Sund levittää Saloselle. Nättinen. Päätyyn. Kuru menee perään. Tiivola, Vainio tämän jälkeen. Elias Karvonen taistelee. Vainio. Tulee kun Sund ja Nättinen vähän sotkeutuvat toisiinsa ja kiekko tulee alueelta pois. Salonen hakee keskeltä Nättistä, joka kääntää sinne Kurulle. Ja Kuru työntää puolestaan, päätyy kiekkoa Peter Tiivola. Toiselle puolelle ränniä pitkin ja lipuu sieltä Sundin haettavaksi Tepsin omalle alueelle. Nättinen kiskoo päätyyn. Taimi. Killinen. Iskula tökkää alueelle, mutta siellä ei oikein ole apuja. Spink, Killinen, Pärssinen ja Spink riistää kiekon. Ja Spink tulee alueelle, rytmittää tämän jälkeen ja kääntyy pelaa päätyyn. Hirvonen jatko Killiselle. Pajuniemi nostaa Killistä laitaa vasten. Ja Iskula kamppailemaan sinne myös. Jäähyä ei TPS ainakaan voi ottaa tässä kohtaa. Koska aika alkaa olla vähissä. Pajuniemi kaivaa esiin, mutta onko enää virtaa hyökätä, kun omissa vähän aikaa tuli painittua. Nurmi alueelle sisään, edelleen jaloissa ja Nurmi vyöryy ja Pajuniemi taustalta, mutta Aittokalliolla on kiekko hallussa. Nurmi ei anna yhtään periksi, niin kuin ei voikaan antaa tässä kohtaa. Yle aloitushyökkäys päähän. Ja tänään ennen ottelua pelaajavertailussa olivat ruotsalaispuolustajat Jakob Stenqvist Sien puolelta. Ja Roy Stenqvistiltä tänään varmuutteista peliä on nähty ja on ollut hyökkäyspäässä myös tukemassa. Ja Larsson sama homma. Ei kuitenkaan tehoja tai sillä tavalla hirvittävästi mainittavia tekoja kummaltakaan nyt ole vielä tänään nähty. Hyvässä tai pahassa sen kummemmin. Mutta katsotaan, 8 minuuttia aikaa jäljellä. Virtanen ja Rekonen aloituksessa ja Stenqvist sekä Larsson ovat nyt molemmat myös jäällä. Ja Larsson hakemaan omista. Saa puolustettua pidettyä miehen ja Olsson poimii kiekon. Larsson. Sentteri Virtanen hakee sieltä alhaalta, mutta Larsson lopulta kuskaushommissa kuitenkin on. Nyt vierelle Virtaselle, joka yrittää puskea kahden punapaidan välistä. Eikä siitä läpi mennä. Molemmat joukkueet vaihtavat. Olsson avaa Nättiselle. Vähän on heikko syöttö. Nättisen lapaan ei tartu. Ja Vainio pääsee laidalla jatkamaan Haapaselle kiekkoa. Haapanen. Iro Mäkinen. Sieltä kurkkii Kuru takaa. Kuru taistelee. Kampeaa Mäkisen jäänpintaan ja saa riiston hyökkäysalueella. Sund.
Ja sitten kukapa muukaan kuin Topias Haapanen sieltä kirmaa. Haapanen tarjoaa vierelle ja Atte Mäkinen. Mutta Kjellgren pysäyttää. En tiedä mitä ja mistä tuollaisia itseluottamuspillereitä löytyy, joita Topias Haapanen on tänään vetänyt, mutta haluan samoja. Vaikka sitten lauantai-tansseihin, mutta eihän tätä herää pysäytä tänään mikään eikä kukaan. Klassinen tilanne. Me molemmat haluut on saman parkkiruudun. Pikkusella on tietty perussälykkyys, oma ideologia. Se menee röyhkeästi vilkkulkuna, se nappaa ton ruudun itselleen. Varmaan ykkönen. Kummallakin on väsynyt kaasujalka. Ja niin on ajatuskin. Ei tol intensiteetillä auto ruutuun laiteta. Risti. Seitsemän minuuttia jäljellä, kun liigan mainoskatkot pidetty tältä illalta. Ja loppusuora häämöttää. Aika lisää ei ole TPS:kään vielä käyttänyt. Kiire on, se on selvä. Koska ensimmäinen asia, niin tämä täytyy TPS jotenkin runnoa jatkoille tämä peli. Sekään ei mikään lottovoitto kyllä olisi. Jos Ässätkin pisteitä saa, mutta ei tässä enää muutakaan tuo TPS:n kannalta voi ajatella, kuin se on se ensimmäinen askel, kun 1-3 takaajoasema on, että tämä peli täytyy ainakin jatkoille viedä, koska jos Ässät tästä 3 pistettä ottaa, niin se on game over. Sund päätyy Valtola, Taimi ensimmäisenä. Lehtinen aliedustalle, hakee Valtolaa sieltä, Kivelä liikkeelle, Valtola kylki kylkeä vasten Sund. Pudottaa Saloselle. Salosen hyvä syöttö Valtolalle. Laidalta sisään. Valtola pelaa päätyyn. Tiivola vilkuilee ympärille. Lehtinen, Karvonen. Sund nyt on tilaa tulla ja Sund ranteella laukoo. Mutta Aitto Kallion hanskassa on kiekko tallessa. SC:n kannalta on tietenkin erinomaista, että Sami Aitto Kallio on tällä viikolla päässyt hyvää peli tuntumaan ja ennen kaikkea hyviin peliesityksiin. Daniil Tarasov on vahvasti pelannut ja nousu johteisesti, mutta nykypäivänä se alkaa olla vähän joukkueella kuin joukkueella, että 2 hyvää maalivahtia tarvitaan, jotta keväällä voi pitkälle mennä. Ja Aitto Kallio on tähän junaan hyppäämässä. Pärssinen ottaa aloitusvoiton. Piskula sieltä tökkää päätyyn. Pärssinen vastaa Vainio. Pärssinen suojaa, mutta ei saa omille pelahtua. Ja sen jälkeen Juhola jää pintaan ja Piskula pelaa Virolle toiselle puolelle. Viro palauttaa Piskulalle. Yhdysvaltalaispuolustaja jatkaa Pajuniemelle. Pajuniemeltä päätyy laidan kautta Marttinen kulmassa. Nurmi tulee paikalle. Riiston saa Nurmia aikaiseksi, mutta kyllä ahdasta on ja tuonne keskustaan pitäisi jotenkin nyt päästä. Salmio ja Paitsio SC:n puolelta. 5:58 kellossa. Miettelijä näköinen on Marko Virtanen, TPS-päävalmentaja siellä Kimmo Rintasen kanssa. Oljen korsi on ohueksi muodostunut. Vaikka välillä TPS oli tuossa jo ihan kurkkimassa viivan päälle. Ja tämä viikonloppu oli iso mahdollisuus. Kun eroa oli 6 pistettä Ässiin ennen näitä tuplapelejä, lähtökohta on, että joukkueet voivat olla tasoissa viikonlopun jälkeen. Tai sitten se ero voi olla 12 pistettä Ässien hyväksi. Niin isoista asioista on 2 illan aikana tässä pelattu. Ja nyt tuo jälkimmäinen vaihtoehto. Siihen suuntaan ollaan menossa. Mutta niin kauan kuin aikaa on toivoa TPS-kannalta. Ässät vai tällä hetkellä on todella väkevän oloinen paketti. Tuolla puolustusalueella kun Ässä taistelee, niin maalin edusta pelaaminen on loistavaa.
Siellä ylimääräisiä paikkoja ole ja Aitto Kalliokin on hyvällä tasolla maalilla, joten ei ole helppo tämä TPS viimeisen 5,5 minuutin loppukiri. Teemu Väyrynen maalin takana, Intonen ja Virtanen mukana. Iro Mäkinen kiekkoo kulmasta ja Atte Mäkinen yrittää taistella, mutta ei saa alueelta pois. Ja sen jälkeen se tulee, kun siinä on Haapanen kiinni Intosessa. Sund, Larsson, Virtanen, Sund. Asemalta sisään, mutta ei saa pelattua päätyä, kun Taivi on vastassa. Haapanen. Kyllähän tässä tietyllä tapaa Haapasen hattutemppukin tuoksahtaa ilmassa. Larsson. Maalin ohi tämä kuti. Kuru. Tiivola kamppailee vastaan. Laidalta purkua. Ja se liruu TPS päähän. Ja on pitkä kiekko. Minuutti siinä kuitenkin taas meni. Ja nyt on 4.54 kellossa aikaa. Saipa Kalpa Lappeenrannassa 4-4 lukemissa väliaikatietona, koska Mässä tänään tietysti myös tavoittelee tuossa Kalpaa sarjataulukossa. 2 pistettä sijoilla 9 ja 10. Kalpan ja Ässien välinen ero, kun Tiivola pääsee kiekkoon, kun TPS ei kukaan tuohon tilanteeseen oikein reagoi. He odottavat pitkään, mutta Tiivolahan ensimmäisenä ennättää paikalle. Olsson. Porissa yli 5000 henkeä lauantai-illassa. Erinomainen tunnelma on ollut. Ja myös hyvä sähköinen kovien panosten kiekkopeli. Pitkä kiekko nyt puolestaan Tepsin puolelta. Ja aloitus turkulaisten päähän. Koko ajan Lauria huutaa porilaisyleisö. Ja Pajuniemi varmasti ainakin osittain nämä huudot kuulee. Ja haluaa vielä ensisijaisesti tehdä tähän tärkeää tulosta TPS-nousun kannalta, mutta varmasti myös vielä yrittää hiljentää tätä porilaisyleisöä. Mutta 4 minuuttia enää reilut jäljellä. Olsson, Nurmi. Ässät siis 8 viime peliä, 6 voittoa. Se on ollut 8 viime pelin otannalla yksi liigan kuumimmista joukkueista. Hieno Nurme harhautukset ja Pärssinen. Ajautuu laidalle, viivalla Salonen, mutta vaikea syöttö. Ja Salonen ja sitten tarttuu Salmio mailla sinne Salosen luistimiin. Ja samalla toinen ahistelupari oli taustalla. Ja viimeiset 4 minuuttia jo käyntiin, kun Haapanen hyökkäysalueella kiekossa. Haapanen haastaa ja tulee maalille. Tämä viikon 2 aiemmassa ottelussa 3 syöttöpistettä, joten Topias Haapanen on tähän viikkoon takonut. Jo, tehot 2+3 tässä vaiheessa. Niemeläinen, aika kuluu. Vilppula, 600. liigaottelu tänään. Jää laihaksi lohduksi, jos ei TPS tässä nyt ihme nousua tee. Lehtinen, Aito Kallio torjutoineen välissä. Vilppula yrittää viivaa pudottaa, mutta siinä eivät ole Viro ja Piskula ennättäneet paikalle. Viro siirtää Vilppulalle, jolta puolestaan jatko Lehtiselle. Lehtinen laukoo yli ja ohi maalista. Piskula alueella ollaan. Karvonen kamppailee. Ja Ässä työntää kiekkoa alueelta pois ja viimeinen 3 minuuttia käynnissä. Emil Viro. Viro jättää Piskulalle ja kohta lähtee Selgren pois. On myös pakko lähteä. Piskula, Kivemäki ja keskialueelle siihen vähän pysähtyy. Marttinen pääsee ensimmäisenä kiekkoon ja lasin kautta heittää purku kiekon. Tämä on pitkä, joten tässä on sitten TPS mahdollisuus ottaa se aika lisää. Ja viimeiset kuviot, 2.38, 3. erää pelaamatta. Ja nyt Virtanen näyttää, että on timeoutin paikka. Nurmi, Larsson, Virtanen ja kumppanit sinne Kimmo Rintasen ohjeita kuuntelemaan. Nyt on ratkaisijan ja sankarin viittaa tarjolla. Selgrenkin joutuu vain toivomaan, että sieltä löytyy
valkomusta paidoista vielä ratkaisijoita, jotka iskevät tässä nyt ainakin kahdesti kiekon S-verkkoon. Sjelgren jää vaihtoaitioon, joten kuudella pelaajalla TPS lähtee. Vilppula, Virtanen, Nurmi, Larsson, Pajuniemi, Pärssinen. On juonikkuutta, on nälkää, on taitoa, on tulivoimaakin, kun nämä kuusi pelaajaa tulevat jäälle. Lauri Pajuniemen tykki tiedetään. Se on polviasennosta lähtenyt aika monta kertaa, aika hunajaisesti tällä kaudella, mutta nyt on lähdettävä lisää. Muuten ei auta, muuten ei auta. Aloituksesta Marttinen kiekkoon ja Marttinen hienosti saa purettua. Ja vielä sinne Kivenmäki kirmaa perään ja Otto Kivenmäki! Ja siihen tulee kiinni Pajuniemi. Ja mikä on ratkaisu? Kiinni pitämisestä. Kiinni pitämisestä näytetään. 2 minuuttisella selviää Pajuniemi tästä. On erittäin täpärä tilanne, koska tässä se nähdään. Otto Kivenmäki, luistelukilpailu. Pajuniemi ennättää paikalle ja kaataa siinä Kivenmäen jäänpintaan. Joten jos tästä 2 minuuttia tuomitaan kiinni pitämisestä, niin siellä oli tyhjä maali odottamassa, niin mietin vaan, että miksei sitten rankkaria. Mutta 2:26 jäljellä ja 2 minuuttia Lauri Pajuniemelle kiinni pitämisestä. Ja se alkaa olla kyllä. Viimeisiä tässä nähdään vielä kerran ja tässä tietenkin kun tyhjä maali on ja Kivenmäki tulee ja kylki siinä viedään tyhjä maali kun on, niin kyllähän tuossa myöskin se maalin tuomitseminen on sellainen asia, mikä olisi vaihtoehto ollut. Olisiko sitten nimenomaan pitänytkin nyt tuomita suoraan maali? No, se on tuomittu 2 minuuttia kiinni pitämisestä Pajuniemelle. Ja näillä mennään, 2:18 on jäljellä. Ja 4 pelaajalla TPS, kun Sjelgren on palannut maalilleen. Ja kyllä tässä kellot soivat TPS:lle. Ei mikään auta, ei mikään auta kerta kaikkiaan. Ässät on pelannut niin hienon ottelun, että se ansaitsee kyllä tästä kaiken, mitä sille on tulossa. Topias Haapasen fantastiset yksilön suoritukset päälle. Mutta 2 minuuttia on jäljellä, joten katsotaan nyt rauhassa loppuun asti. On niitä ihmeitä nähty ennenkin. Nurmi ja viimeinen 2 minuuttia käynnissä. Eli näin Sjelgren lähtee uudelleen ulos. Ja ylimääräistä pelaajaa mennään sisään 5:5 vastaan. Ja Tiivola ottaa juntaotetta ja sitten pikku painia sinne maalin edustalle. Eli vihelletty poikki tässä kohtaa. 1:50 jäljellä. 12 pisteeseen on venymässä Ässien ja TPS:n välinen pisteero sarjataulukossa. Ja tämän illan jälkeen molemmilla joukkueilla enää 10 ottelua jäljellä. Ja Ässillä, jos tämä tulos pysyy, 4 kappaletta 3 pisteen voittoja enemmän kuin TPS:llä. Ja siitä voi, kuten todettua, laskea vielä oikeastaan se 1 pisteen lisää päälle. Tämän ottelun lehdistötilaisuus nähtävillä tuttuun tapaan liigavahdissa sitten pelien päätyttyä, mutta ilman muuta, jos tämä on lopputulos, niin illan taikuri Topias Haapasen. Jälkitunnelmia luvassa Telia TV:n liigakanavalla. Jälki studiossa, joten niitä kannattaa sitten odotella sieltä. Ja totta kai, että TPS:n kannalta on sitten mielenkiintoinen tuo siirtoikkunan sulkeutumisasia myös, jos se jää tästä pelistä ilman pisteitä. Ja tuo pudotuspeliviiva karkaa toivottoman kauas, mutta katsotaan. Sund, Larsson. Nyt täytyy tulla kovia ratkaisuja ja nopeasti. Larssonin rannelaukaus ei sellainen oikein ole, kun Aittokallio näkee. Ja 1:34 jäljellä. Tervetuloa.
Siirtoikkunasi sulkeutuu kello 24. Eli tämä vuorokauden puolella täytyy, ja siellä on kiinnostavia nimiä. Siellä on Pajuniemeä. Ennen kaikkea Pajuniemi varmasti on todella kiinnostava nimi monenkin eurooppalaisia liigaseuraana papereissa. Joten lähteekö TPS sitten tuolle linjalle? Se on mielenkiintoinen kysymys. Vai yrittääkö se pitää ohuesta oljenkorrestaan loppuun asti kiinni niin kauan kuin se on mahdollista? He on tänään tehtävä nopeasti tuo ratkaisu. Tunteja ei kovin paljon ole jäljellä. Filppula. Larsson. 1.20 jäljellä. Pärssinen tulee sisään. Ja sieltä taakse tyhjä maali odottaa. Ja Peter Tiivola, kun pääsee tästä heittämään, vähän menee pitkäksi tuo syöttö. Ja näin ei pääse Kivenmäki ratkaisemaan ainakaan vielä. Tyson Spink ja reilu minuutti jäljellä. Markus Liemeläinen heittää ohi tyhjästä maalista. Tyson Spink, Kivenmäki ja Kivenmäki, ja siinä on lopullinen naula TPS:n arkkuun. Loistavan ottelun pelannut Porin Ässät ottaa tältä viikolta kolmesta isosta pelistä täydet 9 pistettä. Se on huima suoritus patapaidoilta. Ja 7. voitto 9 viime peliin. Ja Ässät aika lailla varmistelee pudotuspelipaikkaansa kyllä tämän illan ja tämän viikonlopun voittojen myötä. Otto Kivenmäki tyhjää maaliin. 4-1 minuutti jäljellä, ja Tyson Spinkille jälleen lisää pisteitä. Joten Spinkin pisteputki venyy ja venyy ja venyy sekin. Ja TPS:n kannalta tilanne on se, että kuten tuossa äsken vähän todettua, niin on mielenkiintoista seurata, mitä viimeiset tunnit tämän vuorokauden puolella sitten tuovat. Koska siellä on liuta kiinnostavia pelaajia. Stenqvist, Mäkinen ja ohimaalista vielä. Totta kai teoreettinen mahdollisuus TPS:llä vielä on, mutta 12 pisteen kaula, 10 peliä jäljellä. Niin ei sellaista nousua kyllä ole nähty. 20 sekuntia. Ässät on kovassa iskussa, todella kovassa iskussa on Porin Ässät. Antaa aikamoisia myrskyvaroituksia mille tahansa muulle joukkueelle. Voittaa eilen 5-3 ja voittaa tänään 4-1. Ja loistavan esityksen myötä viimeiset sekunnit porilaisyleisö antaa omilleen ansaitut kiitokset. Summeri soittaa, Pata voittaa, numerot 4-1. Ässät ottaa täydet 6 pistettä tämän viikonlopun tuplapeleistä TPS vastaan ja ottaa täydet 9 pistettä isoista peleistä päävastustajia Saipaa ja Tepsiä vastaan tämän viikon kolmesta ottelusta. Saipa kaatui 5-2, TPS eilen 5-3, tänään 4-1. Eli Saipa kaiken lisäksi tekee näissä kolmessa ottelussa yhteensä peräti 14 maalia. Ja se on väkevää näyttöä, mutta tässä on tämän illan numero uno, Topias Haapanen. Upeat suoritukset. Ja miten ratkaisevat maalit? 3-1. Ja korjaa 2-1 ja 3-1. Ja Haapanen otetaan ilman muuta jutuille. Tuonne Liigalive-studioon Telia TV:n Liiga-kanavalle. Mutta nyt pääsee Ässät nauttimaan oman kotiyleisönsä kannattajien kanssa Haapasen johdolla. Ja kelpaa nauttia. Topias Haapasella ennen tätä iltaa näissä Ässissä pelatuissa peleissä. Ennen tätä viikkoa 1+2 Ässissä. 12 peliin. Tällä viikolla kolmessa pelissä 2+3. Hurja viikko Topias Haapaselta ja koko tältä Ässien nelosketjulta. Pysykää kanavalla, nimittäin katsotaan tässä tilastoja ja maalikooste, mutta sen jälkeen vielä palataan tänne Porin tunnelmiin, koska täällähän perinteisesti voittopelin jälkeen Ässät vielä palaa tuolta pukuhuoneesta juhlimaan omien kannattajien kanssa. Ja ne tunnelmat ilman muuta teille, hyvät katsojat, välitämme.
Pelitilastoja vielä tässä. Aito Kallio, vahva peli maalilla, 19 torjuntaa. 11 torjuntaa jää Chelgren tänään, mutta 4-1 menevät siis maalit Ässille. Ja Weishockin tilastot vielä näyttävät tämän näköisiä lukemia tältä illalta. Kovin laukaus Toni Sund, 144 kilometriä tunnissa. Porissa oli TPS-kannalta todellinen tulos tai ulos ilta, ja TPS aloitti vahvasti. Olli Valtola pelaa viivalta, Oskari Lehtinen kesyttää hienosti maalin edustalla tuon kiekon lapaansa ja vie kämmeneltä ohi Sami Aittokallion. Pelin alkuminuuteilla TPS siirtyi 1-0 vierasjohtoon ja pelasi muutenkin väkevän erän todella hyvä tempoisessa avauserässä, mutta toinen erä jäässä tulee. Ensin rinnalle Roni Hirvonen saa olla täysin vapaana, kun Jens Olsson katselee kenties Turusta muualle lähteviä linja-autoja. Ja oma mies jää täysin vapaaksi Roni Hirvonen Tyson Spinkin tarjoilusta. Tuikkaa yhteen. Tässä vielä katsotaan, minne herra Olsson menee. Älä lähde sinne. Ja peli 1-1. Tommi Taimi ja fantastinen avaus. Ja sen jälkeen Topias Haapanen. Ja näyttää, että Nikita Kutserovin läpiajoja on ehkä katseltu. Upea tuikkaus. Ja tunnelista liru sisään Jelgrenin selän taakse. Topias Haapanen jää sitten johti 2-1. Ja Pirkkalan pingviinien kasvatin show jatkuu kolmannessa erässä. Haapanen voittaa 100-02 kamppailussa Jani Forsströmin ja nostaa rystyltä kiekon komeasti maaliin. 3-1 Ässille päätöserän alkuun ja alkoi olla ratkaisun makua, toteaa Topias Haapanen. Ja vielä lopussa 4-1 Otto Kivenmäki tyhjää maaliin. Ässät ottaa tämän viikon kolmesta pelistä täydet 9 pistettä, tekee 14 maalia, kasvattaa eron TPS 12 pisteeseen ja aika lailla alkaa olla saletissa. Pudotuspelijoukkue Ässiltä todella jykevä viikko. Ja näin sitten takaisin Isomäen live-tunnelmiin, ja kuten näemme, Ässä palaa sieltä kopista ja kiittää omia kannattajiaan, joten nämä hetket porilaiskannattajille ei muuta kuin Porin karhua kenties auki ja nauttimaan lauantai-illasta. Viime kausi oli mitä oli, mutta tällä kaudella ja näillä hetkillä kyllä varmasti jokainen S-pelaaja ja S-kannattaja nauttii, maistuvat varmasti vielä tuplasti paremmalta tämän kauden ja tämän hetken vahvat esitykset. Ja näin muilla liigapaikkakunnilla tänään, niin siinä käy, että me eilen voitti IFK Oulussa, mutta tänään Kärpät Helsingissä lähes samoilla lukemilla. Pelikans voittaa Mikkelissä. Ja muilla paikkakunnilla pelit ovat vielä kesken. Muistakaa joukkuekanavilla, totta kai jokainen peli jatkuu loppuun asti. Ja muistakaa Telia TV:n liigakanavalla jälkitunnelmat. Ja Topias Haapanen haetaan täältä Porista ilman muuta haastatteluun. Tässä siis sarjataulukkoa Ässät 67 pinnaan. Kalpapeli vielä kesken, joten Kalpan pisteet eivät tähän ole päivittyneet. Mutta 12 pistettä Ässien ja TPS:n välinen ero, kun 10 ottelua jäljellä. Maanantaina TPS kohtaa HPK:n ja tiistaina Pelikans Jyppiä ja keskiviikkona sitten jälleen isompaa löylyä päälle. Nyt ei muuta kuin koko tuotantotiimin puolesta Porista oikein paljon kiitoksia seurasta. Tämä oli hieno jännittävä kiekkoilta ja mainiota viikonlopun jatkoa.